iltaa. Arvoisa liiketoiminnan filosofian professori emerita Maria-Liisa Kakkuri-Knuuttila. Hyvät kuulijat, minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi tähän Luonnonfilosofian seura ry:n järjestämään Simo Knuuttila-seminaariin. Kun viesti Simon poismenosta tuli vajaa vuosi sitten 17.6.2022, saimme pian lukea kauniita ja muistoista rikkaita kirjoituksia in memoriam. Meillä oli elävä muisto myös Simon pitämistä asiantuntevista mielen filosofian esitelmistä konferenssisarjassamme Aivot ja mieli, käsitteet ja kieli. Aiheena olivat potentiaalisuudesta ja aktuaalisuudesta aristoteellisessa luonnonfilosofiassa ja sielun fysiologiasta. Viime syksynä virisi ajatus tästä seminaarista ja toivoimme saavamme kannatusta ajatukselle Simon hyvin tunteneiden piirissä. Otimme yhteyttä heihin ja tilaisuutemme alkoi hahmottua varsin pian. Keskeisenä aiheena pidettiin uskonnon filosofiaa, logiikan historiaa ja mielen filosofiaa. Vuoden 2022 loppuun mennessä olivat puhujat alustavasti selvillä. Tänään kuulemme seuraavat esitykset. Dosentti Marke Ahonen, stoalainen ja platonistinen sielunkäsitys. Dosentti Timo Koistinen, uskon ja järjen välisestä suhteesta. Simo Knuuttilan presuppositioteoria. Akateemikko Ilkka Niiniluoto, modaalilogiikan keskiajalla. Esitelmät kestävät noin 40 minuuttia kukin. 2 esitelmän jälkeen pidämme 10 minuutin jaloittelutauon. Lopuksi on noin 30 minuutin paneeli, jonka lomassa yleisö voi esittää kysymyksiä esitelmöitsijöille. Esitelmöitsijät ovat Simon pitkäaikaisia läheisiä työtovereita ja johtavia suomalaisia alansa tutkijoita. Aiheet kattavat Simon tavattoman laajan pelikentän juuri avainkohdissa. Simo oli ja on mielissämme erittäin laaja-alainen tutkija ja monipuolinen professori, mistä tässä vain muutama maininta. Ammattityössä Simo Knuuttila toimi teologisen etiikan ynnä uskonnon filosofian professorina Helsingin yliopistossa. Hän ehti johtamaan myös Suomen Akatemian huippuyksiköitä, kuten mielenhistorian huippuyksikkö sekä filosofisen psykologian, moraalin ja politiikan huippuyksikkö. Simon moniulotteista tutkimustoimintaa on kuitenkin vaikea kuvata mainitsematta jäsenyyksiä tieteellisten seurojen hallituksissa ja julkaisujen toimitusneuvostoissa. Simo oli muun muassa New Science Historical Library-sarjan toimituskunnan jäsen. Kansainvälisiä luottamustehtäviä ja merkittäviä palkintoja oli kaikkia monia, kuten Gard Rausing-palkinto. Suomesta voimme mainita vaikkapa toiminnan Platonin ja Aristoteleen teosten suomennustyöryhmissä. Antiikin filosofian ohella Simon toinen erikoiskala historiassa oli keskiaika. Edellä sanotun perusteella tiivistän oman sanottavani Simolle tärkeään fokukseen eli ihmisenä olemisen ymmärtämiseen. Antiikin suuri tunnettu ja tuntematon esteetikko Anonyymi esitti aikanaan ajatuksen, että nerokkuutta on ymmärtää ihmisen asema universumissa. Tämä lienee puhutellut viimeistään ainakin renessanssin ajan vaikuttajia. Me puolestaan ajattelemme, että tämän päivän tilaisuutemme on omiaan herättämään elävää kiinnostusta Simo Knuuttilan ajattelua ja tutkimusaloja kohtaan koko niiden laajassa humanistisessa kirjossa huumoria unohtamatta Ridente dicere verum. Sitten vuorossa Marke Ahonen. Hän on klassisen filosofian dosentti. Antiikin filosofian osalta hänen erikoisalansa on ainakin antiikin lääketiede ja hyvinvointi sekä psykoterapia. Täytyy ensin korjata, että en ole filosofian dosentti, olen klassillisen filologian dosentti ja puhun nyt filologina. En puhu teknistä filosofiaa, puhun filologina. Mulla on nyt muutama, miksi näitä nyt sanotaan, kalvo tai dia tai jokin tällainen. Tässäkin täytyy nyt muistella Simoa heti alkuun. Mä muistan joskus aikanaan, kun kysyin Simolta, että täytyykö nykyään, onko pakko, kun menee pitämään esitelmää, olla näitä
miksi näitä nyt sitten sanotaankin kalvoja. Simo sanoi, että joo, täytyy, koska ihmiset ei nykyään pysty kuuntelemaan ilman, että niillä on jotain, mitä ne voi katsoa samalla. Ja nyt sitten Simon kunniaksi tein näitä kalvoja muutaman. Näissä kuvituksena on itse ottamiani kuvia oman lähiöni linnuista. Tässä aloituskuvassa on sarvipöllö kuvattu Viikissä Pornaisten niemellä pari kevättä takaperin. Simo Knutila oli mun väitöskirjaohjaajani ja tein väitöskirja hänen ohjauksessaan vuodesta 2001 vuoteen 2008, jolloin sitten onnistuneesti väittelin. Eli aika pitkä rupeama tuota väitöskirjan ohjausta. Lisäksi Simo oli mun työnantaja. Olin mukana noissa hänen 2 huippuyksikössään, ensin siinä mielenhistorian huippuyksikössä ja sitten filosofisen psykologian, moraalin ja politiikan huippuyksikössä. Tämän jälkimmäisen huippuyksikön lopetettua olin sitten Simoon yhteydessä satunnaisemmin, mutta edelleen otin hänen aina yhteyttä, kun kaipasin neuvoja, erityisesti akateemisissa asioissa. Simo oli erittäin innokas neuvomaan kaikessa mahdollisessa pilkkusäännöissä ja hakemusten kirjoittamisessa ja akateemisiin tilaisuuksiin pukeutumisessa. Hänellä oli tällainen hyvin luonteva tämä neuvomisen identiteetti, ja siihen juuri viittasin tuossa, kun sanoin, että hänellä oli heti neuvo valmiina, mitä pitää tehdä, kun menee pitämään esitelmää. Pitää tehdä näitä kalvoja, laittaa jotakin, jota ihmiset voivat katsoa, jotta he voivat keskittyä esitykseen. Mä muistan edelleen ensi tapaamiseni Simon kanssa. Se oli helposti muistettava vuosi 2000, ja sekin oli toukokuuta. Muistan sen päivänkin siksi, että se oli mun oma syntymäpäiväni, 29. toukokuuta. Täytin silloin 23 vuotta. Tämä kyseinen tapaaminen tapahtui tämmöisessä pienessä kokouksessa, joka liittyi juuri tähän äsken mainittuun Aristoteleen suomennostyöhankkeeseen, mutta oli siihen värvätty edellisenä vuonna mukaan. Ja tässä kokouksessa oli sitten minun nuoren opiskelijan lisäksi 3 varsin arvovaltaista herraa paikalla, Simo itse, ja sitten Juha Sihvola, jonka tunsin ennestään, ja sitten emeritusprofessori Holger Teslev. Tämä tuntuu nyt aika kaukaiselta ajalta tämä vuosi 2000 tästä kohtaa tarkasteltuna. Näistä 3 miehestä nuorin meni ensin Juha Sihvola, sitten Simo. Holger Teslev on vielä jäljellä, mutta hän on lähemmäs 100-vuotias, ei ole enää monen vuoteen ollut läsnä tässä tutkimusmaailmassa. Siltä kannalta tarkasteltuna tuntuu kaukaiselta tuo ajankohta 23 vuotta sitten. Jo silloin ensitapaamisella minuun teki suuren vaikutuksen Simon karismaattisuus. Näin jälkikäteen ajatellen tuntuu, että Simon karismaattisuutta on jotenkin vaikea kuvata tai selittää, ikään kuin se olisi jo jotakin mennyttä aikaa, jotakin toista aikakautta tai kulttuuria. Ja nyt mä huomaan Simon poismenon jälkeen, että mä itsekin alan nähdä itseni vähän niin kuin menneen aikakauden ihmisenä. Mua huvittaa aidosti aina, kun 9-vuotias poikani sanoo mulle, että äiti, oikeastiko teillä oli tietokoneita silloin keskiajalla, kun hän tarkoittaa viime vuosituhannen loppua. Ja ehkä se on näin, että niin kuin vuosi 2000 tuntui silloin viime vuosituhannelta jotenkin epätodelliselta luvulta, niin samalla tavalla 2000-luvun lapselle se edellinen vuosituhat tuntuu epätodelliselta toiselta aikakaudelta. Ja tietysti jotkut asiat pysyy. Simosta on jäänyt erityisesti mieleen erilaiset viisaat lausahdukset, joita hän lausui, ja ne jostain syystä palailee aina mun mieleeni erilaisissa tilanteissa. Erityisesti olen ehkä viimeisen vuoden aikana muistellut sitä, miten hän sanoi minulle joskus silloin, kun olin nuori, että nuorten ja vanhojen ihmisten välillä on se epäsymmetria, että nuoret ihmiset ei tiedä, millaista on olla vanha, mutta vanhat ihmiset kyllä muistaa, millaista on olla nuori. Ja tämä palaa mieliin aina uudelleen ja uudelleen, ja nykyään sitten käytän sitä keskustellessani poikani kanssa ja yrittäessäni selittää hänelle, miksi hän ei ehkä ihan ymmärrä, mitä minä ajattelen. Kuten sanottu, Simo tunsin hänet ensisijaisesti väitöskirjani ohjaajana. Hän oli tavattoman tunnollinen, omistautunut ohjaaja. Ja oikeastaan vasta jälkeenpäin olen tajunnut, miten tunnollinen ja omistautunut hän oli, kun olen kuullut, miten kehnoa ohjausta moni muu on saanut tässä väitöskirjatyössään. Simo todella paneutui asiaan, ja tässä nyt sitten, kun väitöskirjatyö minun kohdallani kesti sen 7 vuotta, niin siinä oli sitten hänellä aika paljon tekemistä.
Simon metodi oli se, että opiskelija kirjoitti tekstiä, jonka hän sitten luki ja jota hän kommentoi, josta keskusteltiin. Ja mä itse ajattelen, että sen metodin ydin oli tavallaan se, että hän näytti, mikä siinä epäselvässä sanojen ja ajatusten virrassa ja vyyhdissä oli kiinnostavaa ja mihin ikään kuin huomio kannattaa kiinnittää ja keskittää. Että se on tavallaan sellainen tutkijan katse, vähän niin kuin uusi kieli, jonka oppii tai jotakin sellaista, jokin sellainen tapa vaistomaisesti nähdä, missä se kiinnostava asia on siinä kaikessa sekasotkussa. Jälkeenpäin olen kyllä miettinyt, että opinko minä sitten vaan näkemään sen, mikä Simosta oli kiinnostavaa, vai onko se jotain universaalimpaa, mikä se tutkijan kyky nähdä kiinnostavuus oikeastaan on. Jos mennään nyt itse aiheeseen, eli stoalaisen ja platonisten sielukäsitykseen. Tässä seuraavassa on kuvassa mustapyrstö kuiri muuten kuvattu Arabian rannassa ehkä 5 vuotta sitten. Mitä tulee tähän platonistiseen ja stoalaisen sielukäsitykseen? Mun väitöskirjani aihe oli antiikin filosofian käsitykset mielensairauksista, mielisairauksista, mielenhäiriöistä ja mielenterveydestä. Ja kävin siinä aika laajalla otteella läpi antiikin keskeisiä filosofeja ja filosofikouluja. Ja luonnollisesti käsittelin sitten myös Platonia, myöhempiä platonisteja ja stoalaisia ajattelijoita. Ja Platonin seuraajista mua kiinnosti nyt erityisesti Galenos. Ehkä vähän marginaalinen hahmo jonkun mielestä, mutta hän oli hyvin antoisa nimenomaan tämän mun aiheeni kannalta siksi, että Galenos oli paitsi platonisti filosofi myös ehkä antiikin merkittävä lääketieteilijä. Että se lääkärin toimi ja lääketieteestä kirjoittaminen oli Galenokselle se päätehtävä elämässä, mutta hän myös sitten oli jonkinlainen platonisti-filosofi. Nyt mä sanon platonisti ja laitan siihen kysymysmerkin siksi, että Galenokselle itselleen oli hyvin tärkeää korostaa sitä, että hän ei ole sitoutunut koulukuntiin. Hän näki tässä että hän on niin kuin intellektuaalisesti paremmalla tasolla kuin muut yleisesti, koska hän pysyttelee erossa koulukunnista. Mutta täytyy sanoa, että kyllähän Galenos erittäin pitkälle niin kuin pyrkii myötäilemään Platonia sellaisena kuin hän Platonin teoriat ymmärtää. Ja hyvin harvoin asettuu Platonin kanssa eri kannalle. Ehkä se asia, jossa hän nyt lähinnä kyseenalaistaa, on tuo käsitys sielun kuolemattomuudesta, jossa Galenos sitten katsoi, että Platonilla ei ole oikeastaan mitään perusteita esittää, että sielu olisi kuolematon. Mutta hän nyt hyväksyy sen, että se on mahdollista, että näin on, mutta pitää Platonia nyt ehkä varomattomana tässä näissä tuon puoleista elämää koskevissa kuvitelmissa. No, Galenos psykologina tai tämmöisenä niin kuin filosofisen psykologian harrastajana on siis Platonin kannalla ja stoalaisia vastaan. Ja erityisesti hän stoalaisia kritisoi tuossa teoksessa De Placitis Hippocratis et Platonis, joka lyhennetään PHP. Se on stoalaisia tutkiville sikäli aina tuttu teos, että se lyhenne kummittelee joka paikassa, mutta ehkä aika harva nyt lopulta tuota teosta on viitsinyt lukea läpi. Se on aika tuskastuttava pitkä teos nykyisessäkin muodossa, vaikka siitä osa on hävinnyt. Se on lähinnä niin kuin kritiikkiä stoalaisia kohtaan ja kritiikkiä erityisesti Chrysippolaista psykologiaa kohtaan. Ja tässä nyt sitten erityisen ongelmalliseksi tämän Galenoksen teoksen tekee se, että Chrysippoksen oma kirjoitukset on kadonneet. Me tunnetaan nyt tästä, mitä Galenos puhuu, lähinnä se, mitä Galenos on suostunut säilyttämään Chrysippokselta, eli hän on nostaa siellä esiin sitaatteja ja sitten repii niitä rikki, eli hän on ottanut sieltä kaikki ne hänen mielestään huonot kohdat, jotka niin kuin on, joita hänen mielestään tuleekin kritisoida, ja hän sitten repii niitä kappaleiksi tuossa, että se on aika sellainen epäoikeudenmukainen taistelukenttä tuo kyseinen teos De Placitis Hippocratis et Platonis. Toi nimi tarkoittaa siis Hippokrateen ja Platonin mielipiteistä ja liittyy siihen, että Galenos nyt sitten siitä huolimatta, että hän pitää itseään tästä koulukunnista riippumattoman ajattelijana sekä filosofina että lääkärinä, hän kuitenkin
käytännössä sitten katsoo, että jokseenkin kaikki mitä Hippokrates ja Platon sanoo on totta. Ja jos ei se nyt ole ilmeisellä tavalla totta, niin sitten hän selittää sen niin, että se vaikuttaa uskottavalta ja sopii Galenoksen ajan maailmankuvaan ja luonnontieteelliseen tietoon. Eli siis Galenoksen ajatus on se, että stoalaiset on väärässä, platonistit on oikeassa. Hän näkee, että stoalainen platonistinen teoria sielusta keskenään erilaisia yhteensovittamattomia, toinen väärä, toinen oikea. Sitten kun Galenos siirtyy käsittelemään ei niinkään psykologiaa sellaisenaan, vaan enemmänkin tästä sovellettua psykologiaa, eli niin kuin ajatuksia siitä, miten sielua pitäisi parantaa, miten meistä voisi tulla parempia ihmisiä, miten meidän sielu voisi olla parempi, niin sitähän ei oikeastaan enää teekään niin jyrkkää erottelua, stoalaiset pahoja, platonistit hyviä. Sitten hänellä on oikeastaan hyvää sanottavaakin jo stoalaisista. Ja nyt tähän liittyen sitten olin jossain kohtaa tässä väitösprosessissa, niin kirjoittanut jotakin sen tapaista, että Galenoksen yhteydessä nimenomaan, että eipä tuossa stoalaisessa ja platonisessa käsityksessä siitä, miksi ja miten ihmiset ovat huonoja, sielullisesti huonoja, ole niin suurta eroa. Ja tämä nyt palasi mieleen, kun kysyttiin tänne puhumaan, että muistan edelleen sen, miten tavattoman närkästynyt Simo oli tästä, että mä olin sellaista mennyt kirjoittamaan ja sitten hän käytti valtavan paljon energiaa vääntääkseen rautalangasta, miksi mä en saa sanoa näin. Ja jotenkin siinä oli sellainen kommunikaatiokatkos, että mun mielestä se, mitä hän yritti niin kuin mulle sanoa, oli jotenkin niin kuin naurettavan itsestään selvää, ja hän taas ei ymmärtänyt, että miksi minä en ymmärrä, että se, mitä minä olen sanonut, ei ole nyt hyvä idea. No, jos katsotaan, millainen tämä ongelma nyt oikeastaan on, mikä se ero stoalaisessa ja platonistisessa huonouskäsityksessä on. Aloitetaan Platonin päästä. Tässä on muuten kivitasku, nuori kivitasku kuvattu Arabian rannassa. Näkyy kauniisti valkoinen yläperä, josta linnun tunnistaa lennossa. Nyt Platonin kohdalla tietysti meidän täytyy aina muistaa se, että evidenssi on mitä on. Platonin teokset on dialogimuodossa ja vaikka siellä yleensä on se yksi hallitseva ääni, josta me ajatellaan, että se edustaa Platonin kantaa, niin silti niihin dialogeihin jää lähtökohtaisesti jännitteitä sinne dialogin sisään. Ja sitten tietysti kun me katsotaan niitä dialogeja, verrataan niitä toisiinsa, niin sitten niitä jännitteitä vasta onkin ja ihan päinvastaisiakin näkemyksiä. Mutta se, mikä Platonia nyt näyttää psykologiassa jatkuvasti kiinnostavan teema, johon hän palaa, on se, että ihmisissä on lähtökohtaisesti sielullista sisäistä ristiriitaisuutta niin kuin jokaisessa yksilössä. Ja se on jotain sellaista, josta me ollaan itsekin tietoisia, jos me nyt vähän katsotaan, mitä meissä tapahtuu. Ja tyypillisesti tuo ristiriita on tunteen ja järjen välillä. Eli tunne ohjaa meitä tiettyyn suuntaan, järki sanoo ei, tai järki ehdottaa jotakin muuta. Mutta on myös tällaisen irrationaalisten voimien välistä ristiriitaisuutta sielussa. Eli on tällaisia toisia tunteita vastustavia tunteita. Platon huomioi myös ne, että se ristiriita ei ole aina tunteen ja järjen välillä, vaan se voi olla myös siellä irrationaalisen puolen sisällä. Platon näyttää nyt sitten päätyvän siihen, että näitä osia täytyy olla 3 ja vain 3. 3 voimaa sielussa, 3 osaa sielussa, 3 komponenttia, jotka voi olla tietyin ehdoin ristiriidassa keskenään. Siellä on ensinnäkin tuo järki, logos. Sitten se seuraava kerros on thymos, joka on tosi vaikea sana kääntää, eikä sitä aina käännetäkään. Sitä on nyt sitten yritetty suomentaa vähän eri vastineilla. Mä yleensä itse olen suosinut käännöstä kiivaus, koska thymokseen sisältyy vahvasti ajatus sellaista aggression heräämisestä ja sellaista voimakkaasta kuohahtavasta tunnereaktiosta. Epithymia käännetään usein himoksi tai haluksi. Ja se on yleensä sellaista vahvasti ruumiillisuuteen ja eläimellisyyteen sidottua halua nautintoon ja ruumiillista mielihyvää tuottaviin asioihin. Tyypillisesti tuo epithymia kohdistuu ruokaan, juomaan, seksuaaliseen nautintoon. Tällaisiin perusasioihin, jotka ikään kuin eläiminä pitää meitä hengissä, mahdollistaa suvun jatkamisen.
Ja se tyyppitilanne, joka niin kuin nykyihminen varmasti hyvin tunnistaa, on tämä epitymian ja logoksen välinen ristiriita, jolloin meissä jokin haluaa nyt vaikka suklaata, koska suklaan syöminen on miellyttävää ja tuottaa mielihyvää. Ja sitten järki sanoo ei, suklaasta seuraa rasvamaksa tai jotakin muuta sellaista. Tämä on sellainen ristiriita, jota me ehkä pystytään hyvin ymmärtämään, ja Platon myös näyttää niin kuin hahmottavan sen jokseenkin samalla tavalla kuin me nykyäänkin se hahmotetaan. Mutta toi thymos, toi kolmas palikka tässä pelissä on se vähän vaikeammin ymmärrettävä, vaikeammin avautuva asia. Platon ajattelee, että toi thymos on sellaista kunniantuntoa. Se on sitä, että ihminen reagoi loukkauksiin, erityisesti siihen, että häntä väheksytään, loukataan henkisesti, fyysisesti, jollain tavalla tullaan hänen tilaansa, työnnetään häntä alaspäin, ja se saa aikaan tällaisen kuohahtavan tunnereaktion, jossa ihminen yrittää ikään kuin torjua tämän loukatuksi tulemisen. Ehkä Platonilla se on erityisesti kunniantuntoa. Jotkut myöhemmin platonistit puhuu jopa voiton halusta, että tämä thymos on sitä, että ihminen haluaa olla parempi, lähtökohtaisesti parempi kuin muut. Ei pelkästään tyydy siihen, että häntä ei aktiivisesti loukata, vaan että hän niin kuin tavoittelee jotakin korkeampaa statusta lähtökohtaisesti. Tuossa Platonin valtiossa me nähdään, miten nämä 3 sielunosaa samastetaan valtion kokonaisiin ihmisryhmiin, valtion yhteiskuntaluokkiin. Ja silloin tuo epitymia vastaa niitä siellä niin kuin yhteiskunnan alhaalla, alakerroksessa olevia tuottajia, niitä, jotka tuottaa materiaalista hyvää sen mukaan, kun se tarvitaan valtiossa. Ja thymos vastaa sotureita, jotka puolustaa valtiota ja on valmiit uhraamaan itsensä valtion edestä. Ja logos edustaa sitten näitä filosofikuninkaita. Ja se, mikä siinä on mielenkiintoista minusta, on se, että Platon valtiossa ei kovin selvästi erota näitä kahta ryhmää, näitä kahta valtion ikään kuin ylemmissä kerroksissa olevaa porukkaa toisistaan. Soturit ja filosofikuninkaat, filosofit kasvatetaan ikään kuin samassa järjestelmässä ja paljolti samojen periaatteiden mukaan. Ja ainoastaan se, että nämä filosofit on luonnostaan poikkeuksellisen lahjakkaita filosofian suuntaan ja heidät on sitten niin kuin tämän lahjakkuutensa mukaan, kun se on havaittu, kasvatettu pitkällisesti, ikään kuin heistä on leivottu filosofia. Se on se, mikä erottaa näitä, mutta näissä ei niin kuin näytä olevan selvää synnynnäistä eroa siinä, että tuleeko ihmistä soturi vai filosofi. Ja Platonin, niin kuin yleisesti ottaen Platonin käsitys tuosta thymoksesta on jotenkin yllättävän positiivinen. Mä muistan itse asiassa yhden haastattelun, kun Simo Knuttila haastateltiin radiossa, ja hän selosti tätä Platonin mallia. Ja sitten haastattelija kysyi häneltä, että niin onko tämä epitymia, onko tämä niinku sitä semmoista hyvää tunnetta, ja tämä thymos on sitä pahaa tunnetta, koska onhan aggressio pahaa. Ja Simo piti selittää, että ei, kun se on aivan päinvastoin antiikissa. Antiikissa se thymos on sitä hyvää tunnetta. Se on sitä, että ihminen puolustaa kunniaa ja puolustaa valtion kunniaa. Ja epitymia on sitä eläimellistä pahaa nautinnon halua. Ja toi thymos on mua itseäni kiinnostanut myös jonkun verran just siksi, että se on jotenkin niin vaikeasti selitettävä palikka tässä pelissä. Se tuntuu jotenkin, siinä tuntuu kiteytyvän ero meidän todellisuuden ja antiikin maailman välillä. Että meidän on vaikea ymmärtää, miksi tällä on niin keskeinen rooli tässä platonistisessa sielukäsityksessä. Ja sitten kuitenkin, kun me ajatellaan, niin kun katsotaan ympärille, me ajatellaan, että elääkö ihminen pelkästään leivästä ja elääkö ihminen myöskään pelkästään leivästä ja viisaudesta, näyttää mun mielestä, tämä on nyt mun mielipide, että meiltä puuttuu just se palikka, joka selittää ihmisen hierarkian tajua ja sellaista tiettyä pyrkimystä statukseen silloinkin, kun meidän mielestä ne perustarpeet on tyydytetty. Et jotenkin tämä palikka tuntuu olevan välttämätön. Francis Fukuyama on tätä thymosta käyttänyt itse niin kuin kuvaamaan just ihmisten välisiä suhteita ja sitä, miksi niin kuin tavallaan pelkästään se, että meidän perustarpeet tyydytetään, miksei se riitä meille. Ihminen kaipaa jotain muuta, ihminen kaipaa arvostusta, tunnustusta. Se kunniantunto on jollain tavalla, vaikka se on erilaista nyt kuin antiikissa, niin jotenkin se tuntuu kuuluvan tähän palapeliin, jos me halutaan selittää niitä voimia, jotka ihmisiä ohjaa. Okei. Platon esittää nyt tuossa Tiimaios-dialogissa lisäksi, ja nyt se Tiimaios-dialogihan on hyvin ongelmallinen dialogi, siinä ei ole puhujana edes Sokrates, se hallitseva ääni on jonkun toisen.
Ja se on sellainen teos, jota sitten eräät myöhemmät platonistit piti vähän niin kuin Platonin teoriana kaikesta, että siinä on vastaus kaikkiin kysymyksiin, jotka platonisteja askarrutti, mutta on hyvin vaikea niin kuin tavallaan löytää siihen luontevaa paikkaa dialogin joukossa sille Tiimajokselle. Mutta Tiimajoksessa Platon lisäksi lokalisoi noin 3 sielunosaa kehoon sillä tavalla, että se seuraa vähän niin kuin sitä hippokraattista ajatusta siitä, että ihmisessä on alaontelo eli vatsaontelo, sitten on se yläontelo eli rintaontelo ja sitten on pää on se 3. ontelo ja niihin nämä nyt laitetaan sillä lailla, että epitymia menee sinne alas ja tymos menee siihen rintaonteloon ja logos sitten päähän. Ja siellä on nyt sitten sillä lailla epämääräisesti annettu ymmärtää, että ehkä, ja tämä on nyt ehkä vähän myöhempien lukijoiden toiveajattelua, että ne nyt lokalisoituu niihin elimiin, että se epitymia menee maksaan, tymos sydämeen ja logos menee aivoihin. Ehkä se on niin, ehkä ne on ne hallitsevat elimet tietysti, ne on ne isot elimet siellä ja ne on myöhemmässä antiikkilääketieteessä ne keskuselimet koko kropan järjestelmässä, mutta Platon ei nyt ihan suoraan sano tätä asiaa edes Tiimajoksessa näin, mutta ne asettuu sinne kroppaan niin kuin tällä arvojärjestyksessä. Että se lähinnä taivasta ja Jumalaa on siellä se arvokkain päässä oleva järki ja sitten tymos seuraavana ja sitten se epitymia siellä alimpana. Se vähän arvoisin ja niin kuin maailmallisin, eläimellisin. Okei. Ja se platonistinen käsitys niin kuin sielullisesta terveydestä lähtökohtaisesti on se, että järjen pitää hallita tätä systeemiä. Näillä 2 muullakin on paikkansa, mutta se on aika rajallinen. Se, mitä Platon oikeastaan ajattelee niiden tarpeellisuudesta, sitä on hirveän vaikea sanoa just sen takia, että Tiimaios on se dialogi, jossa selitetään luomismyytin kautta, minkä takia noi tymos ja epitymia pitää olla siellä. Mutta se on vain se Tiimaios. Sitten taas muissa dialogeissa niiden olemassaolon syytä ei ehkä varsinaisesti selitetä, enemmänkin kuvataan sitä, millainen se sielun dynamiikka on. Ilman suhdetta tällaiseen pyrkimykseen selittää ihmisen olemusta jotenkin lähtökohtaisesti hyvänä tai tarkoituksenmukaisena. No sitten jos katsotaan tuota stoalaista käsitystä, niin siellä se pointti on oikeastaan just tämä sielullisen ristiriidan puuttuminen. Tuossa kuvassa on muuten laulava keltasirkku koiras kuvattu viikissä. Stoalaiset ajattelee, että sielu on niin kuin perustavasti yksi ja yhtenäinen. Siinä on kyllä osia, mutta se on vain sitä, että niin kuin siellä eri kyvyt vähän lokalisoituu eri tavalla siinä kehollisessa sielussa. Ja ne kaikki toimii niin kuin yhteen. Siellä ei ole minkäänlaista sisäistä ristiriitaa. Ja sielukeskus on sydämessä. Mutta se, mikä ihmisestä tekee huonoja, on se, että täällä sielulla on useita kehitysvaiheita. Nyt kun vastasyntynyt ihminen alkaa hengittää, hänestä tulee sitä myötä sielullinen, koska sielu liittyy hengitykseen, niin se vastasyntyneen ihmisen sielu on suunnilleen samalla tasolla kuin aikuisten muunlajisten eläinten sielu. Sitä ohjaa tietynlaiset vietit. Mahdollisesti sitä ohjaa niin kuin tämmöinen nautinnon tavoittelu ja tuskan karttaminen. Ehkä näin, mutta se, mikä eläimelle on nautinnollista ja tuskallista, liittyy siihen tavallaan sen lajityypillisiin tarpeisiin. Se on ikään kuin ohjelmoitu tavoittelemaan sitä, mikä edistää sen omaa etua, sen selviämistä ja kasvamista. Se, mitä sitten tapahtuu, on se, että ihmissielulla on kyky vähitellen ihmisen kasvaessa, älyllisten kykyjen kehittyessä järjellistyä. Ja tällöin ihmisen pitäisi oppia se, että nautinto ei ole hyvää eikä tuska ole pahaa, vaan hyvä on hyve, eli se sielullinen tila, jossa ihminen tekee oikeita valintoja, ja paha on pahe, eli se sielullinen tila, jossa ihminen tekee vääriä valintoja. Ajatuksena on tällöin se, että tässä yksilökehityksessä ihminen kohoaa välittömästä oman edun tavoittelusta katselemaan ikään kuin laajemmasta, korkeammasta näkökulmasta kokonaisuuden etua. Ja
ihanteellisilla, silloin jos sielu olisi, jos se on mahdollista, stoalaiset ei siihen nyt ota ehkä suoraan kantaa, onko se mahdollista, mutta niin kuin ihanteellisemmillaan se sielu on ikään kuin samanlainen se yksilön ihmissielu kuin on kosmoksen sielu tai kuin on Jumalan näkökulma asioihin. Eli se sitten niin kuin haluaa sitä, mitä kokonaisuus haluaa ja tarvitsee, koska kokonaisuus on hyvä. No käytännössä näin korkealle ei nyt päästä, että sielu jää vähän niin kuin siihen välitilaan, että se ei ole enää ihan eläin. Se pystyy tarkastelemaan sitä oman välittömän etunsa, omien välittömien mielitekojensa niin kuin yläpuolelta asioita, ottamaan huomioon toisten intressejä, mutta se ehkä ei koskaan pysty saavuttamaan sitä jumalallista näkökulmaa, joka pystyisi näkemään sen kokonaisuuden todellisen edun. Ja sen takia se sitten tämä sielu edelleen kärsii, vastustaa sitä, mitä tapahtuu, koska ei näe, että se on edullista. Eli tämä sielullinen elämä on tämmöistä, niin kuin, siihen kuuluu tämmöinen jatkuva lipsuminen sinne varhaisemmille kehitysasteille. Että ihminen pystyy, niin kuin aikuinen ihminen keskimäärin ehkä pystyy niin kuin ohittamaan sen, mikä tuottaa välitöntä mielihyvää, mutta ei välttämättä aina pysty ohittamaan eikä pysty tekemään sitä oikealla tavalla. No, stoalaisessa ajattelussa on kohtalaisesti hajonta, jos me ajatellaan, minkälaista stoalaisuutta me nyt itse kulutamme tässä ajassa. Antiikin stoalaisuuttahan edelleen luetaan. Marcus Aurelius ja Epictetus on ehkä niitä suosikkeja. Marcus Aurelius ehkä tällainen vähän introvertti mystikko. Nyt sanon mystikko, koska saan sanoa. Simo ei ole enää täällä. Simo kielsi minua sanomasta Marcus Aureliusta mystikoksi, mutta nyt sanon. Epictetus on taas ehkä, mä melkein sanoisin kyynikko. Hyvin tommoinen niin kuin ankara kyynikko. Chrysippos, joka oli se, niin kuin se ykköstoalainen antiikissa, on meille monessa suhteessa aika tuntematon. Mutta mun vaikutelmani on, että Chrysippos suhtautuu ihmisiin, niin kuin ihmisiin sellaisena kuin ihmiset on, kuitenkin kohtuullisen suopeasti, jos verrataan vaikka Epikteetokseen. Chrysippos näkee, että ihmiset, kun ne tavoittelee sellaisia asioita niin kuin omaa terveyttään ja vaurauttaan ja oman kunniansa säilymistä ja niin edelleen, niin tavallaan toimii niin kuin aika lailla oikein. Niiden asioiden tavoittelu on ihan okei. Ongelma on vaan siinä, että niitä ei niin kuin voi tavoitella aina ja kaikissa tilanteissa, vaan pitäisi osata lukea sitä tilannetta vähän paremmin. Mutta niin kuin, että se Chrysippoksen näkemys ihmisistä ei nyt näytä olevan niin synkkä kuin nyt miten esimerkiksi Epikteetosta lukemalla voisi saada se käsityksen, että stoalaiset näkisivät ihmiset näin. Että ehkä niin kuin chrysippolainen käsitys ihmisestä aika suopea. Ja niin kuin, että ihmiset pystyy edistymään. Se on vaan se, että ne ei koskaan niin kuin pääse sinne täydellisyyden. Ne ei tavoita sitä täydellisyyttä, mutta kyllä niin kuin edistyy. Että se normaali aikuinen on ihan eri tasolla moraalisessa kehityksessä kuin vastasyntynyt. Että me nähdään, että oikeasti sitä tapahtuu, sitä edistymistä. Se ei vaan niin kuin koskaan niin kuin ole semmoista, se ei etene ehkä riittävän pitkälle ja sitten toiseksi se ei ole kestävää. Eli siellä tapahtuu sitä lipsumista sinne ikään kuin varhaisemmalle kehitysasteelle. Tuostakin. No, tässä viimeisessä on nyt sitten sitikanin poikasia. Jännittävä eläinlaji sikäli, että se ei niin kuin kuulu Suomen luontoon ollenkaan, mutta hyvin ne siellä näyttää lisääntyvän ja voivan hyvin. Okei, siis jos kysymys oli se, että saako sanoa, että platonisten stoalainen käsitys ihmisen huonoudesta on vähän samantapainen tai aika lähellä toisiaan, ei eroa ehkä merkittävästi. No, se erohan oli nyt aika selvä. Platonistit näkee, että koska se sielu on kerroksellinen, niin tavallaan ne huonot vietit on siellä aina, eikä niistä ole mahdollista päästä eroon. Stoalaiset taas katsoo, että periaatteessa sielulla olisi mahdollisuus täydellistyä, niin kuin järjellistyä niin korkealle tasolle, että tavallaan se alaspäin vetävä niiden niin kuin varhaisemman kehitysasteiden viettien vaikutus häviäisi kokonaan. Käytännössä nyt kuitenkin näyttää siltä, että tätä täydellistymistä ei pysty tapahtumaan, vaan ihminen jää ikään kuin sellainen horjuvaksi olennoksi. Eli nämä molemmat sekä stoalainen että platonistinen psykologia katsoo, että täydellistyminen käytännössä mahdotonta
aina sitä lipsumista tapahtuu. Oli se sitten sitä, että sinne jää niitä, että ne jää ikään kuin, niille jää liikaa valtaa niille alemmille sielunosille, tai että tämä lipsuminen sinne alemmille kehitysasteille niin kuin jatkuu, koska sielu ei pysty saavuttamaan sellaista ikään kuin, miskä ne nyt sanoo sen stoalaisista, sitä semmoista niin kuin tietynlaista fysikaalista lujuutta ja horjumattomuutta, joka estäisi tämän lipsumisen. Näiden katsomuksille yhteistä on myös se, että nämä molemmat arvioi sitä ihmisen moraalista kehitystä suhteessa tuon puoleiseen. Niin kuin Galenos sanoi, että ihmiseltä ei niin kuin voi odottaa mitään kovin ihmeellistä. Ihminen on kuitenkin syntynyt aika niin kuin alhaisista materiaalisista aineksista, että ei voi niin kuin ajatella, että ihminen pääsisi sille tasolle kuin Jumala. Että he molemmat vertaa oikeastaan niin kuin sinne jumalalliseen tuonpuoleisen todellisuuteen sitä, että siellä on se täydellisyyden malli, mutta ihminen on sidottu materiaan ja ihminen on sidottu siihen omaan kehityshistoriaansa ja sitten se niin kuin aina lipsuu sinne. Mun mielestä aika samalla tavalla platonistiset stoalaiset ajattelee, että se jotenkin niin kuin, tavallaan se ideaali on siellä tähdissä, mutta sitten jokin meidän eläinluontoon liittyvä pitää meidät kuitenkin aina kiinni tässä todellisuudessa. Molemmat, sekä platonistiset että stoalaiset kirjoittavat mun mielestä myös kuvaa ihmisen niin kuin huonoutta aika realistisella otteella. Niillä on aika samanlaiset käsitykset siitä, missä ne haasteet on, millaista ihmisten huonous on. Et mä näkisin, että nämä on jotenkin, ne on aika samanlaisia, että se tavallaan se kardinaalimoka, mitä Simo halusi estää mua tekemästä, on se, että mä en nyt tarpeeksi alleviivannut sitä, että nämä sielukäsitykset on erilaiset. Toiset sanoo, että sielu on moniosainen, toiset sanoo, että se ei ole. Mutta jotenkin se, mitä siitä seuraa suhteessa käsitykseen ihmisen sielun huonoudesta ja sitten toisaalta siitä, miten sitä sielun huonoutta voi parantaa, sellainen erot ei oikeastaan näy kovinkaan vahvasti. Nyt kun mä tätä asiaa mietin, niin mä tulin siihen tulokseen, että on ehkä niin, että Galenos on vaikuttanut siihen, miten mä tätä asiaa ajattelen. Ja se tuntui jotenkin tosi eksoottiselta nyt, että onko se oikeasti näin. Mä tällä hetkellä sen lisäksi, että olen työtön tutkija, myös toimitan yhtä kirjaa työnimellä Miksi antiikki, jossa meidän suomalaiset antiikin tutkijat sitten yrittää vastata kysymykseen, miksi antiikkia vielä nyt tutkitaan ja miksi sitä pitää tutkia ja mitä uutta siitä voi sanoa. Ja kun tässä nyt sitten tähän kirjan toimitustyöhön liittyen kävin keskustelua meidän kirjoittajien kanssa, niin me mietiskeltiin sitä, että ollaanko me nyt viimeistä sukupolvea, joka esimerkiksi vielä liikuttuu lukiessaan Homerosta alkukielellä. Onko se jotain, mikä katoaa? Ja ehkä vähän sama fiilis tulee nyt tässä, kun mä mietin, että olenko minä viimeinen ihminen, joka on antanut Galenoksen vaikuttaa ajatuksiinsa, koska mä huomaan, että mun ajattelussa on muistumia Galenoksesta, ikään kuin Galenos olisi jollain tavalla relevantti ja todellinen hahmo. Ja tämä nyt jotenkin limittyy siihen mun tunteeseen siitä, että Simon poismenon myötä joku aikakausi on päättynyt myös mun elämässä. Ja mä alan tarkastella itseäni ikään kuin samanlaisena menneisyyden objektina kuin näitä muita varsinaisia menneisyyden objekteja, joita olen työssäni tutkinut. En tiedä. Ehkä tämä on asia, jota mietiskelen jatkossa lisää. Mä lopetan vielä kommentoimalla yhtä asiaa. Se on se, että on yksi asia, joka mua jäi jotenkin häiritsemään siinä opetuksessa, jota Simolta sain. Ja tämä ei nyt ole moite Simoa kohtaan, vaan mä sanon vaan, että mulle tuli sellainen olo, että kun siellä nyt sitten näissä Simon huippuyksiköiden piirissä pidettiin tiheästi seminaaria ja keskusteltiin asioista, mikä oli erittäin hyödyllistä. Mulle tuli usein sellainen olo, että ne filosofiset argumentit fileoitiin vähän liian tiukasti erilleen niin kuin luonnollista maailmaa koskevaa tietoa koskevista teorioista. Että se oli niin vähän liian puhdas se leikkaus, tai jos käännetään se metafora toisinpäin, luista niin kaluttiin liikaa sitä lihaa, sitä sotkua pois. Et
jotenkin mä jäin kaipaamaan itse enemmän sitä lihaa ja sitä tunnetta siitä, että mä pystyn arvioimaan myös näitä filosofisia teorioita suhteessa luonnollista maailmaa koskevaan tietoon, joka näillä antiikin kirjoittajilla on. Ja mulla on jäänyt mieleen yksi kerta, jolloin mä sanoin Simolle sillä vaan, että tokaisin, että musta tuntuu, että nämä antiikin filosofian teoriat on jotenkin kehnoja sen takia, että nämä ihmiset ei tiedä niin kuin maailmasta meidän kriteereillä kovinkaan paljon. Ja Simo piti tätä pöyristyttävän typeränä, siis todella niin kuin uskomattoman tyhmänä, mutta mä en siis ollenkaan tästä pahastunut, vaan mä jäin miettimään, että niin se ehkä on, että mua jotenkin niin kuin aina jäi vaivaamaan, aina jäi hiertämään tämä, että mutta mitä nämä ihmiset tietää, mistä nämä argumentit tulee, että jotenkin mä kaipasin sitä lihaa enemmän, että ei niin siistejä fileitä, ei niin puhtaasti kaluttuja luita. Ja sen takia mä itse olen omassa tutkimustyössäni perehtynyt antiikin lääketieteeseen, koska jotenkin mä en halunnut vain sitä teoriaa sielusta niin kuin riisuttuna lihasta, vaan myös sen lihan mukaan nähdäkseni, miten se kokonaisuus toimii. Olkoonkin, että antiikin filosofit ei ehkä näytä yhtä hehkeiltä ja häikäisevän älykkäiltä silloin, kun se liha on siellä mukana. Tämä oli myös yksi asia, jota Simo mulle toukutti silloin, kun käännettiin Aristotelesta, että autetaan vähän miestä mäessä. Yritetään nyt saada se näyttämään niin kuin hyvältä, se Aristoteles. Ja tämä on ehkä ollut myös asia, jos en ole seurannut ihan opettajani jälkiä. Mutta kiitos. No niin, kiitos Markki tästä eloisesta esityksestä, jossa kuvasit hieman Simon persoonallisuutta kautta. Seuraavaksi on vuorossa Timo Koistinen tähän puheenjohtaja. Uskon ja järjen välisestä suhteesta Simon Knuttilan presuppositioteoriaa. Timo Koistinen on dosentti ja vanhempi yliopistolehtori, erikoisalanaan systemaattinen teologia. No niin, hyvät kuulijat, mä ensiksi haluan kiittää luonnonfilosofian seuraa mahdollisuutta esittää jotakin ajatuksia Simo Knuttilan tutkimustyöstä. Tämä mun esitelmä nyt on just sellaista, mikä on pelkkää luuta ja kiilotettua sellaista. Okei, siis aiheena on uskon ja järjen välisestä suhteesta Simo Knuttilan presuppositioteoria. Mä osallistuin Simo Knuttilan luennolle ensimmäisen kerran 1980-luvun loppupuolella ja kävin hänen vastaanotollaan ensimmäisen kerran noihin aikoihin. Opiskelin tuolloin filosofiaa historiallis-kielitieteellisessä tiedekunnassa, mutta olin kiinnostunut myös jo silloin teologiasta. Ja noihin aikoihin sitten Simon Knuttilan, Reijo Työrinojan ja Heikki Kirvaisen tutkimukset ja luennot alkoi vetää minua puoleensa ja sitten päädyin opiskelijaksi myös teologiseen tiedekuntaan. Ja päädyin sitten tekemään väitöskirjaa uskonnonfilosofian alalta ja Simo oli mun väitöskirjan ohjaaja. Mä tein tätä väitöskirjaa Suomen Akatemian rahoittamassa projektissa, jossa minun lisäkseni oli mukana Tommi Lehtonen ja Petri Järveläinen. Ja tämä oli sellainen ryhmä, jota Simo Knuttila ohjasi erittäin tiiviisti. Me tapasimme ryhmänä viikoittain, siis usean vuoden ajan. Ja tapaamiset oli muistaakseni torstaisin ja ne kestivät 2-3 tuntia kerrallaan. Mä olen ihan varma siitä, että tämä on varmasti teologisen tiedekunnan ennätys, jos mitataan ohjaajan ahkeruutta. Ja nämä tapaamiset oli monen tavoin aika mielenkiintoisia ja mieleenpainuvia. Niin kuului monia erikoispiirteitä, joista yksi oli tällainen tumma, musta huumori, jonka valossa tarkastelimme esimerkiksi sovitus- ja helvettioppiin liittyviä moraalifilosofisia kysymyksiä, jotka liittyvät Tommi Lehtosen väitöskirjan aihepiiriin. Näiden kokoontumisten tunnelma ei ollut mitenkään erityisen hurskas, ja minulle jäi mieleen, Simo suhtautui vielä aika
kriittisesti myös modernin uskonnon filosofian tiettyihin teemoihin. Joskus sanoi, että meille kolmelle, että voitte suhtautua uskonnon filosofiaan samalla tavalla kuin Mick Jagger kehotti suhtautumaan rock and rolliin, että it's only rock and roll, but I like it. Se oli myös hauska muotoilu. No joo, väitöskirjan valmistumisen jälkeen teimme Knuttilan kanssa monenlaista yhteistyötä. Simo oli myös niinä vuosina näkyvästi osaston tai silloisen laitoksen toiminnassa, kun hän toimi akatemiaprofessorina ja huippuyksikköjen johdossa. Mun yhteistyö Simon kanssa tiivistyi silloin, kun hän palasi hoitamaan uskonnonfilosofian professorin toimeaan. Me toimimme 6 vuotta uskonnonfilosofian oppilaan työparina siihen asti, kun Simo eläköityi 2014. Työskentelimme silloin Knuttilan kanssa vierekkäisissä työhuoneissa ja keskusteltiin aika usein kaikenlaisista asioista. Aiheet liikkuvat maan ja taivaan välillä ja Simo oli hyvin monipuolisesti seurasi maailman tapahtumia ja asioita. Hän oli erittäin sivistynyt henkilö. Ja näiltä ajoilta jäi mieleen erityisesti muutamat kauhuelokuvia koskevat keskustelut, joista olin hiukan yllättynyt. Simo tunsi niitäkin. Ja ne johtivat jopa siihen, että yritimme houkutella erään jos toisenkin teologian maisterin ottamaan väitöskirjansa aiheeksi kysymyksen siitä, miten uskonto näyttäytyy kauhuelokuvissa ja minkälaisiin uskonnonfilosofian kannalta kiinnostaviin teemoihin, kuten taikauskoon, elokuvat liittyvät. Simo sanoi pitävänsä uskonnon maagista ja yliluonnollista puolta sen olennaisena ja kiinnostavana osana. Mä palaan tähän myöhemmin, mutta mainittakoon, että emme saaneet tuolloin ketään ottamaan tällaista tehtävää harteilleen. No, Knuttilan kansainvälisesti merkittävimmät tutkimukset koskevat ennen kaikkea antiikin ja keskiajan filosofiaa, teologiaa, logiikan historiaa, mielen tunneteorioiden historiaa. Moderni uskonnon filosofia ei ollut hänen pääasiallinen kiinnostuksen kohteensa, mutta tuotantoon kuului kyllä myös nykyistä uskonnon filosofiaa koskevia kirjoituksia, ja hän ohjasi hyvin monia väitöskirjoja modernin uskonnon filosofian alalta. Knuttilan modernia uskonnon filosofiaa koskevien kirjoitusten aiheita olivat esimerkiksi uskon ja järjen välinen suhde, josta puhun tänään. Lisäksi hän pohti muutamassa artikkelissaan kysymystä teologian ja luonnontieteiden välisestä suhteesta, ja hän tarkasteli myös ilmoituksen ja historiallisen raamatututkimukseen liittyviä kysymyksiä joissakin artikkeleissaan ja uskonnon alkuperää koskevia uskontotieteellisiä teorioita. Ennen kuin mennään tähän uskon ja järjen väliseen suhteeseen, sanon muutaman asian koskien Knuttilan käsitystä uskonnonfilosofisen tutkimuksen luonteesta ja tehtävistä. Tämä kyllä liittyy sen uskon ja järjen väliseen suhteeseen, mutta tästä aiheesta keskustelimme Simon Knuttilan kanssa todella paljon vuosien varrella. No, tämä länsimäinen uskonnonfilosofia on usein keskittynyt käsittelemään kristinuskon tai laajemmin juutalais-kristillis-islamilaiseen uskontoperinteeseen liittyviä kysymyksiä. Yksi kiinnostava piirre on se, että suuri osa tästä keskustelusta on uskonnollisesti kantaanottavaa. Siis monet näkyvät uskonnonfilosofit ovat uskonnollisesti sitoutuneita filosofeja ja teologeja ja haluavat perustella ja puolustaa oman maailmankatsomuksensa pätevyyttä ja rationaalisuutta. Knuttila oli kiinnostunut kyllä tällaisen uskonnollisen filosofian piirissä käydystä keskusteluista, mutta hän piti myös niihin etäisyyttä. Ja hän kiinnitti huomiota siihen, että tällaisen keskustelun lähtökohta ja erilainen tutkimusintressi on itse asiassa varsin omintakeinen niin kuin filosofian kentällä, akateemisen filosofian kentällä. On erikoista, hän sanoo, että keskeisten uskonnonfilosofisten suuntausten tavoitteena on puolustaa ajattelutapaa, joka perustuu henkilökohtaiseen uskonnolliseen vakaumukseen. Tämä voi itse asiassa lisätä myös tiedon, joka on peräisin muutamista kyselytutkimuksista, jotka on kohdistunut etupäässä englantia puhuvissa maissa työskenteleviin filosofeihin. Niiden mukaan uskonnonfilosofien enemmistö, noin 60% heistä, ilmoittaa kannattavansa teismiä, kun kysymys on muotoiltu teismi- ja ateismi-agnostismi linjalla. Sen sijaan filosofian muilla aloilla
siis uskonnon filosofian ulkopuolella, työtään tekevien filosofian kohdalla ateistien määrä on noin 60-70%. Niin sanotun analyyttisen uskonnon filosofian, siis nykykeskustelun analyyttisen uskonnon filosofian, tällainen apologeettinen korostus vahvistui voimakkaasti 1970- ja 1800-luvun vaihteessa, erityisesti Yhdysvalloissa. Taustalla olivat osaksi tällaiset yleiset analyyttisessä filosofiassa tapahtuneet muutokset, kun tätä aiempaa keskustelua värittänyt kielifilosofinen ja antimetafyysinen painotus menetti keskeisen asemansa analyyttisen filosofian kentällä, niin seurauksena tällaisen metafyysiseen teismiin liittyvät kysymykset saivat näkyvän roolin alan julkaisussa. Mutta tässä uskonnonfilosofiassa tapahtuneissa muutoksissa on ollut kyse muustakin. Tämä apologeettinen teistinen filosofia on suureksi osaksi amerikkalaisen uskonnollisen kulttuurin tuote. Tämmöinen kristillisteistisen filosofian liikkeen alullepanijat, kuten William Alston ja Alvin Plantinga, pyrkivät puolustamaan filosofista teismiä sekulaarin ajattelun valtaamassa yliopistomaailmassa. Tarkoituksena on ollut osoittaa, että teismi on intellektuaalisesti vakavasti otettava maailmankatsomus, ja tällainen liike näkyy varsin voimakkaasti uskonnon filosofian alan tietyissä julkaisuissa ja lehdissä. No, Knuuttila itse ei ollut kovin innostunut tästä ilmiöstä, ja hän pohti sitä kirjassa kirjan uskonnon filosofia sisältyvässä artikkelissa vuodelta 2003. Ja hän pohti sitä, että miten uskonnon filosofian tutkimuksen intressit ja tavallaan perusteet voidaan ymmärtää, jos niitä ei kytketä suoraan teologisiin intresseihin. Ja tässä Knuuttila erottaa 3 tavoitetta, jotka eivät ole kyllä kovin yllättäviä. Ensimmäinen niistä oli episteemisten ja muiden propositionaalisten asenteiden tutkimus. Nämä liittyvät siis uskonnon kognitiivisiin rakenteisiin ja ovat kiinnostavia uskonnollisten asenteiden erityislaadun vuoksi, siten miten ne eroavat esimerkiksi moraalista tai tieteellisestä asenteesta. Ja niiden tarkastelu valottaa inhimillisen uskomusjärjestelmän ominaisuuksia. Toinen aspekti liittyy metafysiikkaan, siis uskonnonfilosofian perinteiset aiheet, kuten Jumalan olemassaolo-ominaisuudet, sielun kuolemattomuus, ilmoituskielen käsitettävyys. Näitä on tarkasteltu historiallisesti filosofisen metafysiikan välineen avulla, ja nämä teologian historiasta aihetta koskevat keskustelut on filosofian aatehistorian kannalta kiinnostavia. Ja kolmanneksi Knuuttila viittasi mannermaisen filosofian perinteeseen kuuluvan näkemykseen, jonka mukaan filosofian tehtävä on ymmärtää, eritellä ja arvioida erilaisia eksistentiaalisesti merkittäviä kokemusmuotoja ja elämänkatsomuksia. Ja uskonnon filosofia on siis kiinnostunut uskonnollista elämänkatsomusta inhimillisen kulttuurin ja elämän osana. Knuuttila korosti usein eri yhteyksissä sitä, että uskonnonfilosofia on uskonnollisten asioiden tarkastelua ilmoituksesta riippumattoman niin sanotun luonnollisen järjen perusteella. Se ei ole siis kristillisen teologiaan sitoutunut oppiaine, vaikka kristinuskoon liittyvät aiheet ovat hallinneet oppialan piirissä tehtyä tutkimusta. Siis sekulaarissa yliopistossa oppiala saa perusteensa ja oikeutuksensa uskonnon tosiasiallisesta läsnäolosta ja merkityksestä inhimillisessä kulttuurissa. Mutta tosiasiassa Knuuttila oli melko perinteinen, että hän pääasiassa tarkasteli töissään kristinuskoon liittyviä kysymyksiä. Mutta viimeisessä kirjoituksessaan hän pohti myös uskontotieteen teorioita koskevia teemoja, jotka laajentaa uskonnon filosofista tutkimusta kristinuskon, juutalaisuuden ja islamin ulkopuolelle. No siis vaikka Knuuttila halusi erottaa teologian ja filosofian kysymykset, hän katsoi, että tämä erottelu ei ollut mitenkään aina kaikissa suhteessa yksioikoinen. Ja tätä aihetta koskevat ongelmat nousee kiinnostavalla tavalla esille hänen kehittelemässään käsityksessä uskon ja järjen välisestä suhteesta, johon hän viittasi useissa kirjoituksissa ja luennoilla monien vuosien ajan. Kysymys koskee tässä sitä, että millä tavoin uskonnollinen ja tarkemmin sanottuna
yleensä kristillisen uskon on katsottu suhtautuvan uskoville ja ei-uskoville yhteisiin rationaalisuuden kriteereihin. Laajentetaan aihetta käsittelevä varhainen artikkeli oli Usko, järki ja tulevaisuus, joka julkaistiin vuonna 1986 Ilkka Niiniluodon ja Heikki Nymanin toittamassa teoksessa Tulevaisuus. Ja tämä uudempi muokattu versio sisältyy Knuttilan kirjan Järjen ja tunteen kerrostumat vuodelta 1998. Artikkelin aluksi Knuttila viittaa ruotsalaisen teologin Anders Jeffnerin tekemään erotteluun kahden uskonnonfilosofisessa keskustelussa esillä olevan ajattelumallin välillä. Ensimmäisen mallin mukaan uskonto on autonominen elämänmuoto, jonka rationaalinen hyväksyttävyys on riippumatonta sen puolesta ja sitä vastaan esitetyistä tieteellisistä ja filosofisista perusteluista. Tätä edustaa Jeffnerin mukaan Karl Barth, teologi Karl Barth ja eräät wittgensteinilaiset filosofit. Tälle vastakkaisen Jeffnerin itsensä kannattaman integraatiomallin mukaan uskonto tulee mukauttaa ja yhdistää muihin todellisuutta koskeviin tieteellisiin, eettisiin ja metafyysisiin uskomuksiin. Integraatiomallin mukaan usko ei ole riippumatonta ei-uskonnollisesta todistepelistä. Knuttila käyttää siis tällaista ilmaisua. Tällä Jeffner viittaa siihen, että uskonnolliseen elämänkatsomukseen kuuluu yleisen käsityksen mukaan ongelmallisina pidettyjä väitteitä, joiden totuutta voidaan pätevästi tarkastella uskonnon ulkopuolisten mittapuiden avulla. Ja ollakseen rationaalista uskonnollinen usko vaatii väitteiden tarkastelua ja perustelemista uskonnollisesta uskosta riippumattomien perusteiden nojalla. Jeffner ei kuitenkaan ajattele, että klassiset jumalatodistukset tarjoavat uskottavan perustelun uskonnolle. Sen sijaan hän katsoo, että rationaalisuuden käsitettä ja kriteereitä voidaan laajentaa siten, että esimerkiksi uskonnolliset kokemukset, esimerkiksi mystiset kokemukset tai kokemukset persoonana olemisesta, antavat tukea sille, että todellisuuteen kuuluu tunnettavia alueita, jotka eivät ole aistihavainnon ja empiirisen tieteen tavoiteltavissa. Tällaiset kokemukset eivät suoranaisesti tue jumalauskoa, mutta niihin voidaan viitata, kun halutaan puolustaa teististä maailmantulkintaa, joka tarjoaa vaihtoehdon muille filosofisille maailmantulkinnoille, joita ovat esimerkiksi idealismi ja materialismi Jeffnerin mukaan. Knuttila pitää sekä uskonnon autonomisuusmallia ja integraatiomallia ongelmallisina. Hän suhtautuu myönteisesti kyllä wittgensteinilaiseen käsitykseen, jonka mukaan todistekielipeliin kuuluvat episteemiset uskomukset eroavat uskonnollisista uskomuksista. Päinvastoin kuin Jeffner esittää, ne eivät ole Knuttilan mukaan osa uskonnollista uskoa. Uskonnollinen kieli, siis sakraalikieli, liturginen kieli, ajatkaa vaikka raamatun kieltä, jota käytetään uskonnollisissa yhteyksissä, ne on luonteeltaan ja tarkoitusperältään aivan erilaista kuin tieteellinen kieli. Mutta silti Knuttilan mukaan on virheellistä Wittgensteinin tavoin ajatella, että todistekielipelillä ei ole mitään käsitteellistä yhteyttä uskonnollisen uskon kanssa. Artikkelissaan Bilberg, Wittgenstein ja fideistinen virhepäätelmä Knuttila valaisi tätä kysymystä kiinnostavalla tavalla teologian historian näkökulmasta. Hän viittaa siinä 1650-luvun jälkeen käytyihin keskusteluihin Ruotsin yliopistossa, ja tuon ajanjakson alussa Uppsalan ja Turun yliopistojen piirissä tieteellisen ajattelun paradigmaa hallitsi luterilaisen teologian suosima uusaristotelismi. Sen kannattajien mukaan filosofia on teologian palvelija, ja he ajattelevat, että terve filosofia ei koskaan ole ristiriidassa oikean opin kanssa. 1600-luvun lopun jälkipuoliskolla tämä uusaristoteellinen ajatteluperinne sai kilpailijan, ja uudeksi ajattelutavaksi noussut karteesiolainen filosofia synnytti kiistan siitä, että millä tavoin luonnollisen järjen totuudet erotetaan ilmoitustotuuksista. Uusaristoteelliset teologit katsoivat, että osa maailmaa ja Jumalaa koskevista totuuksista on perusteltavissa rationaalisesti tai empiirisesti, kun taas osa totuuksista on ilmoitettuja, ja nämä ilmoitetut totuudet voivat korjata järjen totuuksia. Karteesiolaisuuden ongelmana pidettiin sitä, että se johtaa herettisiin näkemyksiin ja on vaarallista teologialle ja oikealle uskolle. 1690-luvun alussa Uppsalan yliopistossa teologian professoriksi nimitetty Johan Bilberg
asettui puolustamaan kartesiolaista filosofiaa. Bilberg asetti uusaristoteellisen filosofian opit kyseenalaiseksi filosofisin perustein. Mutta hänen mukaansa tämä kritiikki ei millään tavoin uhkaa oikeaa uskoa eikä teologiaa, koska filosofiset lauseet tulee erottaa uskonnollisen uskon sisällöstä. Hänen mukaansa olisi absurdia, jos uskonnollisen uskon omaksuminen edellyttäisi sitoutumista filosofisiin käsityksiin, jotka ovat vääriä. Siis hän ei ajanut takaa sitä, että aristotelinen aines tulisi teologiassa korvata kartesiolaisella aineksella, vaan hän puolusti ajatusta, että usko on kokonaan filosofisista käsityksistä riippumaton. Bilberg erotti uskonnollisen uskon piiriin kuuluvat totuudet ja filosofiset luonnollisen järjen totuudet siis jyrkästi toisistaan. Filosofisen tiedonalan kuuluviin väitteisiin liittyy sellainen yleisesti saavutettava tiedollinen perustelu, joka on kenen tahansa koeteltavissa tai pääteltävissä. Uskonnollisen uskon perusteet ja luonne kuuluvat aivan toiselle tasolle. Ja Bilberg piti oikeana käsitystä, jonka mukaan teologiset asiat eivät ole tosia tai vääriä filosofiassa, eivätkä filosofiset asiat tosia tai vääriä teologiassa. Nuutelan mukaan Bilberg siis katsoo, että luonnollisen järjen tuottaman tiedonala eroaa kokonaan uskonnollisen uskon alasta. Edellisiin kuuluu kyllä erilaisia filosofisia lausumia Jumalasta, mutta niillä ei ole mitään tekemistä varsinaisen uskon kanssa. Nuutelan mukaan Bilberg on tältä osin oikeassa, ja hän myöntää, että ihmisellä voi olla rationaalinen argumentatiivinen käsitys Jumalasta, mutta sillä ei tarvitse olla mitään seurauksia ihmisen käytännöllisen uskonnollisen elämän kannalta. Tämä on tässä Nuuttila kuvaa siis Bilbergin ja Wittgensteinin uskonnollisen uskon autonomisuusteoriaa tällaisella kaaviolla, siis uskonnollinen usko ja todistekielipeli kokonaan toisenlaisia. Tässä on Wittgensteinin Cambridgeissa 1938 pitämä luentoja, jotka koski uskonnollista uskoa. Wittgenstein luentomuistojen paljon mukaan sanoi näin, siis nämä koskee siis uskontoa koskevia erimielisyyksiä. Nämä kiistat näyttävät eroavan luonteeltaan täydellisesti kaikista normaaleista kiistoista. Perusteet näyttävät aivan toiselta kuin normaalit perusteet. Tavallaan perusteet eivät ole lainkaan ratkaisevia. Asian ydin on siinä, että jos meillä olisi todisteita, tämä itse asiassa tuhoaisi koko asian. Mikään, mitä normaalisti sanon todisteeksi, ei vaikuttaisi minuun vähimmässäkään määrin. Ja siis tämä integraatiomalli, joka on siis tälle vastakkainen, se Jeffnerin edustama näkemys, niin tässä on ikään kuin tällainen yhteinen alue todistepelin ja uskonnollisen uskon välillä. Nuutilan mukaan Wittgensteinin siis käsitys, Wittgensteinin ja Bilbergin näkemys oli siis tämä autonomisuusteoria, ja ne on oikeastaan pitkälti samanlaisia. Ja Nuutilan mukaan Bilberg ja Wittgenstein ovat oikeassa siinä, että tämä uskonnollinen kieli on ateoreettista ja se kuuluu ikään kuin kokonaan toisenlaiseen elämänpiiriin kuin todistekielipeliin kuuluva empiirinen tai rationaalinen argumentatiivinen kieli. Hän myös huomauttaa, että heidän käsityksensä ei itse asiassa ole kovin kaukana klassisesta katolisesta opetuksesta, vaikka Tuomas Akvinolainen ajatteli, että Jumalan olemassaolo voidaan todistaa luonnollisen järjen perusteella. Varsinainen uskonnollinen usko, fides, on teologinen hyve, jonka omaksuminen ei perustu luonnollisen järjen todisteisiin. Varsinainen uskonnollinen usko kohdistuu uskon mysteereihin, erityksen ilmoituksen totuuksiin, jotka koskevat esimerkiksi kolminaisuutta ja inkarnaatio-oppia. Niiden omaksuminen ei perustu tieteellisiin todistuksiin, vaan tahdonvalintaan Jumalan armonvaikutukseen. Nuutilan mukaan Bilbergin ja Wittgensteinin näkemyksen ongelmana on kuitenkin oletus, että uskonnollinen usko ja kieli ovat täysin riippumattomia siitä, mitä ei-uskonnollisia uskomuksia henkilöllä on. Kyse ei ole siitä, että jotkin määrätyt metafyysiset teoriat olisivat uskon edellytys. Sen sijaan uskonnollinen usko ja kieli edellyttävät hänen mukaansa tiettyjä
metafyysisluonteisia uskomusasenteita, vaikka uskonnollisessa kielessä itsessään ei formuloidakaan mitään siten, että jotakin sen osaa olisi luontevaa pitää todistekielipeliin kuuluvana. Toisin sanoen siis se uskonnollisen uskon ei kuulu siis mitään varsinaista teoriaa, mutta se edellyttää jonkinlaisia metafyysisluonteisia uskomusasenteita. Luther sanoi, että kristillinen sakraalikieli näyttää olettavan, että Jumala on olio, ja tämän kielen symboliaineisto koskettelee keskeisiltä osin juuri ihmisen suhdetta Jumalaan. Hän kuitenkin toteaa, että uskonnollinen kieli on sangen liberaali suhteessa näihin metafyysisiin asettamuksiin. Tämä nyt voisi kuvaa Simon Knuttilan presuppositioteoriaa. Tuo nuoli viittaa siihen minimivaatimukseen, jonka minimiehtona on siis Simon Knuttilan mukaan Jumalan olemassaolon mahdollisuus. Siis uskonnollinen usko on yhteensopivaa myös sellaisen näkemyksen kanssa, että Jumalan olemassaolo voidaan todistaa, mutta se on minimissään se Simon Knuttilan mukaan edellyttää sitä, että henkilö pitää Jumalan olemassaolon mahdollisena. Hän voi pitää Jumalan olemassaoloa myös epätodennäköisenä. Siis eräänlainen heikko ateismi ja agnostismi on myös yhteensopivaa uskonnollisen uskon kanssa. Vaatii ainoastaan sitä, että Jumalan olemassaolo pitää mahdollisena. Ja Knuttila viittaa tässä yhteydessä myös toivon käsitteeseen. Tämä uskonnon usko voi nojautua toivoon, että Jumala on olemassa, koska nämä toivomisen rationaalisuuden ehdot eroaa episteemisen uskon rationaalisuuden ehdosta. Siis henkilö voi toivoa jotakin, jonka toteutumiseen hänellä ei ole hyviä perusteita uskoa, mutta tällöinkin sitä on pidettävä mahdollisena. Uskonnollisen kielen täydellinen autonomia suhteessa tiedolliseen kieleen ei siis ole uskottava näkemys Knuttilan mukaan. Hänen mielestään on ristiriitaista käyttää uskonnollista kieltä, jos henkilö on täydellisesti vakuuttunut, että Jumala ei ole olemassa. Mutta uskonnollinen usko ja episteemisen epäuskon puolelle painottuva metafyysinen agnostisismi on siis mahdollinen, Knuttila sanoo, se on mahdollinen kristillisen eksistenssin muoto. Uskonnollisen uskon minimiedellytys on vain se, ettei henkilö pidä realistisesti mahdottomana, että Jumala on olemassa. Jan-Johan Eklund, joka väitteli Simon Knuttilan ohjauksessa, kirjoitti muutama vuosi sitten artikkelin, jossa hän tarkasteli ja arvioi Knuttilan presuppositioteoriaa. Hän suhtautui myönteisesti Knuttilan teorian perusideaan, eli siihen, että uskonnollisen uskon ja uskonnollisen kielenkäytön mielekkyys edellyttää vain, että Jumalan olemassaolo on henkilölle episteemisesti mahdollista. Mutta Eklundin kritiikki presuppositioteoriaa kohtaan koskee sitä, että teoria on liian salliva. Eklund erottaa uskonnollisen uskon ja kielen mielekkyyttä koskevan kysymyksen uskonnollisen uskon rationaalisuutta koskevasta kysymyksestä. Ja Eklundin mukaan Knuttila on oikeassa esittäessään, että uskonnollisen uskon kielenkäytön mielekkyys edellyttää vain Jumalan olemassaolon mahdollisuutta, mutta usko Jumalan olemassaolon episteemiseen mahdollisuuteen ei riitä Eklundin mukaan tekemään uskonnollisesta uskosta rationaalista asennetta. Eklund vetoaa siihen, että monenlaisten enemmän tai vähemmän epäilyttävien elämänmuotojen todellisuuskäsitys lienee episteemisesti mahdollinen. Tämä ei riitä tekemään niiden omaksumisesta rationaalista asennetta. Ja saman täytyy päteä myös uskonnollisen uskon kohdalla. Ongelman ratkaisemiseksi Eklund ottaa esiin lisäehdon. Rationaalinen uskonnollinen usko edellyttää Jumalan olemassaolon episteemisen mahdollisuuden lisäksi sitä, että henkilöllä on käytännöllisiä perusteita uskoa Jumalan olemassaoloon. Eklundin mukaan ne voivat perustua esimerkiksi uskon moraaliseen arvoon, minkä perusteella uskon rationaalisuutta voidaan siis arvioida. Vastaavasti uskon rationaalisuutta voidaan kriittisesti arvioida sen haitallisten käytännöllisten seurausten perusteella. Voi esimerkiksi kysyä, johtaako se fanaattisuuteen tai suvaitsemattomuuteen tai johonkin muun sellaiseen. Ja jos uskomuksen haitat ylittävät siitä saadut hyödyt, uskomus ei ole käytännöllisesti oikeutettu Eklundin mukaan. Itse asiassa myös Knuttila sanoo, että uskonto ei ole
etiikan näkökulmasta täysin autonominen alue. Hän sanoi, että uskonnollinen usko ei oikeuta tekemään sellaista, mikä on moraalisesti väärin. Mutta uskonnon moraalisista hyödyistä hän ei kuitenkaan tässä yhteydessä puhunut. Arvelen, että se voi johtua siitä, että Knuuttila suhtautuu kriittisesti ajatukseen erityisestä kristillisestä etiikasta. Muutama sanan tästä lopuksi Knuuttilan wittgensteinilaista filosofiaa koskevasta kritiikistä. Jäädessä eläkkeelle vuonna 2014 Knuuttila piti jäähyväisluennon, jossa hän palasi lyhyesti kysymykseen uskonnon, järjen ja metafysiikan suhteesta. Hän sanoi, tämä on nyt suora lainaus. Wittgensteinin filosofiasta vaikutteita saaneet ajattelijat, kuten Dietrich Phillips, ovat pyrkineet tulkitsemaan kristinuskoa niin sanotun modernin ihmisen näkökulmasta esittämällä, että uskonnollinen kieli ei ole filosofista tai tieteellistä kieltä ja että se ei varsinkaan esitä Jumalaa yliluonnollisena oliona, jonka kanssa ihmiset olisivat tekemisissä siten kuin toistensa kanssa. Knuuttilan mukaan tämä käsitys on virheellinen, koska sen uskoon kuuluu realistinen oletus, minkä vuoksi se ei voi olla täysin itsenäinen suhteessa muihin uskomuksiin. Hänen mukaansa Philipsin näkemys näyttää johtavan kaksoiselämään, jossa uskonnollinen elämä eristetään muista uskomuksista. Hän toteaa, että tämä on kognitiivisen uskonnontutkimuksen näkökulmasta täysin väärä käsitys uskonnosta. Sen edustajien mukaan yleismaailmallinen uskonnollinen tietoisuus on suuntautunut yliluonnollisiin toimijoihin. Mielestäni Knuuttilan kuvaus ei tee täysin oikeutta wittgensteinilaisen uskonnonfilosofian piirissä käydylle keskustelulle. Hän oli kyllä oikeassa siinä, että sellaiset filosofit kuin Dietrich Phillips ja Russ Rees suhtautuvat kriittisesti ajatukseen Jumalasta oliona. Mutta tämän taustalla on käsitys Jumalan käsitteen erityislaatuisesta merkityksestä, ja tämä aihehan on ollut laajan keskustelun kohteena kristillisessä teologiassa. Kognitiivinen uskontotiede, johon Simon Knuuttila tässä vetosi, ei pidä teologista keskustelua relevanttina sen omien tavoitteiden vuoksi, kognitiivisen uskontotieteen omien tavoitteiden vuoksi. Se olettaa yliluonnollisen toimijan käsitteen ongelmattomaksi ja helposti ymmärrettäväksi käsitteeksi. Sen sijaan Rees ja Phillips pitävät käsitystä Jumalasta näkymättömän ihmisen kaltaisena agenttina ongelmallisena. Ja tällaista Jumalakäsitystä on syytetty antropomorfisuudesta jo antiikista alkaen. Reesin mukaan kristillisessä teologiassa on tässä kohtaa jännite. Yhtäältä Jumalasta puhutaan yksilönä ja toisaalta Jumalasta puhutaan kaikkeutena. Ja tämä teologinen problematiikka liittyy kristinuskossa inkarnaatio-opin merkitykseen. Rees ja Phillips ajattelevat, että luojana Jumala ei ole jokin kontingentti, yksittäinen olio maailmankaikkeudessa, jonka voi ajatella olevan olemassa samalla tavoin kuin esimerkiksi aisteilla havaittavat tavanomaiset objektit tai fysiikan postuloimat teoreettiset entiteetit. Luojana Jumala ei ole siis olio olioiden joukossa. Ja tämä käsityshän on esillä myös klassisessa teologiassa. Thomas Aquinas katsoi, että Jumala eroaa kaikesta muusta. Hän ei ole luojan ja luodun välillä on jyrkkä ero. Jumala ei ole olio olioiden joukossa, vaan hän on paremminkin olemassaolon sinänsä, olemisen täyteys tai oma olemassaolonsa. Jumala ei siis ole osa luotua maailmaa, hän ei ole osa aikaa eikä avaruutta. Ja Tuomaan mukaan uskollinen kieli ei ole univookkista, Jumalapuheessa käytetyt sanat eivät merkitse samaa kuin luodusta puhuttaessa. Deskriptiiviset kategoriat, joita sovelletaan luotuun, eivät sovellu Jumalaan. Aquinalaisen jumalaopilla on yhteys negatiiviseen teologiaan, jonka mukaan Jumalan olemus jää tuntemattomaksi ja käsittämättömäksi. Rees ja Phillips eivät ole tomisteja, vaikka jonkinlaisia yhteyksiä heidän ajattelunsa ja tämän Tuomaan ajattelun kanssa voi nähdä, vaan heidän uskonnonfilosofiansa tavoitteena oli yrittää kuvata ja ymmärtää uskollisen kielen käyttöä sen tosiasiallisissa käyttökonteksteissa. Ja siis tästä näkökulmasta he kiinnittävät huomiota uskollisen kielen erityislaatuiseen luonteeseen ja siihen, miten sanojen ja lauseiden merkitys muuttuu erilaisissa kielenkäytön konteksteissa. Jumalasta puhuttaessa käsitteiden merkitykset eroavat niiden muista käyttöyhteyksistä ja on tästä näkökulmasta on niin kuin virheellistä kuvata heidän näkemystään esimerkiksi ateistiseksi.
Siitä, että Jumala ei ole olio samassa mielessä kuin fysikaaliset oliot, ei seuraa, että Jumala olisi heidän mielestään fiktiota tai pelkkä subjektiivinen idea. Tässä yhteydessä voi olla valaisevaa viitata siihen, että Wittgenstein itse puhui uskonnollisista uskomuksista kuvina, jotka ohjaavat uskovan ajattelua ja toimintaa. Wittgenstein itse viittaa näissä luonnossaan uskosta oppii viimeisestä tuomiosta. Hän ajattelee, että se on eräänlainen kuva, joka ohjaa ihmisen elämää, siis sen rooli uskonnollisessa elämässä ei ole lainkaan hypoteettinen. Uskonnollisilla kuvilla, jotka koskee esimerkiksi nyt viimeistä tuomiota, niillä on tässä mielessä perustava rooli uskovan tavassa nähdä oma elämänsä. Ja nämä kuvat ei ole esittäviä kuvia siinä mielessä, että ne esittäisivät jotakin, kuten jotakin ihmistä tai esinettä esittävä maalaus tai valokuva esittää. Uskonnolliset lauseet voidaan ymmärtää kuviksi, ikään kuin joiden toiselle puolen ei pääse sanomaan ja analysoimaan, mitä ne oikeastaan esittävät. Ne vain sanovat sen, mitä ne sanovat. Ja Knuuttila itsekin korostaa uskonnollisen kielen erityislaatuisuutta suhteessa tieteen kieleen. Hän viittasi kuvatun presuppositioteorian yhteydessä symboliteoreetikkojen Paul Tillichin, Susan Langerin edustamaan näkemykseen, jonka mukaan uskonnollisen kielen tehtävänä on antaa muoto eräille sisäisen elämän tapahtumille. Hän sanoo, uskonnollisen kielen lauseiden tulkitseminen ekstramentaalista maailmaa koskeviksi kuvauksiksi olisi niiden luonteen väärin käsittämistä. No, Teologia.fi-nimiselle sivustolle antamassaan haastattelussa Knuuttila pohti uskonnonfilosofian tehtävää ja totesi omaa vähän ehkä pohjalaistyyppiseen tyylinsä, että meitä ihmisiähän kiinnostavat kysymykset todellisuuden perustasta ja siitä, onko Jumala olemassa. Kyllä uskonnon filosofialla pitää olla näihin jokin vastaus. No, tämä onkin hyvä kysymys. Mikä tämä vastaus on? Jäähyväisluotintonsa lopussa Knuuttila kommentoi lyhyesti juutalaistaustaisen filosofin Ernst Tugendhatin kirjaa Anthropologie Staat Metaphysique, jossa Tugendhat tarkastelee Jumalaa koskevan filosofisen keskustelun kahta päälinjaa antiikista alkaen. Toinen päälinjasta koskee kysymystä siitä, mitä oleminen on ja miksi ylipäätään mitään on. Ja toinen päälinja koskee ihmisen tunnetta siitä, että he tarvitsevat pelastusta. Knuuttila kiinnitti huomiota siihen, että Tugendhatin oma henkilökohtainen kiinnostus liittyy jälkimmäiseen perinteeseen, mutta Tugendhatin ongelmana on, ettei hän riittävästi usko Jumalaan, joka hänet pelastaisi. Ja siksi Tugendhat kääntyy buddhalaisen perinteen meditatiiviseen ajatukseen itsekeskeisyyden rajoittamisesta, mikä sopeuttaa häntä ihmisen osaan, vaikka kysymys sielun lähentymisestä Jumalaan jääkin auki. Nähdäkseni Knuuttila näki tässä ratkaisussa jotakin itselleen tunnistettavaa, mutta hän toteaa lopuksi, ettei luonnollisen järjen valossa asiasta voi enempää sanoa. Ilkka Niinivuoto puhuu modaalilogiikka keskiajalla. Kaikki tuntevat hänet. Hän on filosofian professori Helsingin yliopistossa 1980-luvun alusta alkaen. Myöhemmin toiminut rehtorina ja kanslerina. Ja nykyisin on vielä erityisesti mainittava, että Ilkka on akateemikko. Ilkka, ole hyvä. Joo, kiitos. Niin, hyvät kuulijat. Modaalilogiikka keskiajalla on aihe, joka ei ole minun erikoisalani, vaan kaikki mitä siitä asiasta tiedän tai luulen tietäväni perustuu Simo Knuuttilan kirjoituksiin ja teksteihin. Eli tämä esitys on kunnianosoitus kollegalle ja ystävälle. Ja kiitokset myöskin Luonnonfilosofian seuralle, joka on järjestänyt tämän tilaisuuden. Tulemme näkemään tässä esityksessä, että keski- ja modaalilogiikka liittyy kiinnostavalla tavalla luonnonfilosofisiin kysymyksiin, erityisesti determinismin ja indeterminismin ongelmaan, joka on klassinen
teema luonnonfilosofiassa, ja se on ehkä se tämmöisen formaalisen logiikan rinnalla se liha sitten, joka sieltä teemasta löytyy. Siis se on se luonnonfilosofinen puoli tässä aiheessa, mutta yritän antaa tästä tämmöistä kokonaiskuvaa, ja minäkin aloitan muutamalla sanalla omasta suhteestani Simo Knuuttilaan, jonka ansiota tässä on jo monipuolisesti tarkasteltu. Simo ja minä olemme samaa hyvää vuosikertaa 1946, eli olemme tulleet yliopistolle jokseenkin samaan aikaan, ja olen tavannut Simon ensimmäistä kertaa vuonna 1965 syksyllä. Me kuuntelimme luentosarjaa, jonka aiheena oli Aristoteleen Analytica Posteriora -teos. No, en arvannut, että Simosta tulee sen alan ammattilainen ja minusta sen aiheen harrastelija, mutta kuitenkin istuimme semmoisella luennolla, ja sitten seuraavana vuonna olimme yhdessä S. Albert Kivisen pitämässä proseminaarissa, jonka aiheena oli Jaakko Hintikan teos Knowledge and Belief, joka on modernin episteemisen logiikan perusteos, ja enkä siinäkään arvannut, että Simosta tulee tämän teeman historian johtavia tutkijoita ja itse jonkinlainen harrastelija siinäkin aihepiirissä. No, Simohan opiskeli teologiaa ja filosofiaa Helsingin yliopistossa, ja sitä kautta häneen tutustuin. Me olimme myöskin vuonna 1967 yhdessä keväällä perustamassa filosofian opiskelijoiden yhdistys Dilemmaa. Mutta sitten hän syksyllä lähti Kiilin yliopiston vaihto-opiskelijaksi ja katosi kuvioista vähäksi aikaa, mutta suoritettuaan teologian kandidaatin tutkinnon hän teki opinnäytteensä eksegetiikan alalta ja oli odottanut papiksi vihkimystä, mutta konservatiivinen kirkko katsoi, että hän on liian radikaali, kun asui samassa kämpässä Terho Pursiaisen kanssa, ja kieltäytyi vihkimästä Simoa papiksi. Ja se oli onni Suomen filosofian tutkimukselle, koska Simo hakeutui sitten tutkimustyöhön ja tuli samoihin aikoihin tutkijaprofessori Jaakko Hintikan ryhmään 71, jossa minäkin olin tutkimusassistenttina väitöskirjaa tekemässä. Ja Hintikan ryhmään oli semmoinen, olen sanonut, että se oli huippuyksikkö ennen kuin se käsite tunnettiin suomalaisessa tiedepolitiikassa, ja siellähän oli sekä tieteen filosofiaa, logiikkaa ja filosofian historiaa tutkittiin, ja se oli hyvin tärkeä niin kuin foorumi siinä, että nämä alat niin kuin oli interaktiossa keskenään Hintikan johdolla, ja kaikki me Hintikan oppilaat istuimme samoissa yhteisissä seminaareissa ja opimme sitä niin kuin filosofian systemaattista puolta, mutta myöskin sitä, miten se asia liittyy filosofian historiaan ja kiinnostaviin kysymyksiin. Kun Simo sitten hoiti käytännöllisen filosofian professuuria 1981, väiteltyään teologian tohtoriksi 1976, hän olisi ollut vahva hakija siihen professuuriin, mutta hän preferoi kuitenkin teologisen tiedekunnan virkaa, eli tätä teologisen etiikan ja uskonnonfilosofian professuuria. Muistan, että hän sanoi, että sen takia, että siellä opiskelijat ovat oppineet klassista kreikkaa ja latinaa. Ja tämä oli varmasti ihan totta, eihän Valtsikassa kukaan osannut näitä klassisia kieliä, mutta Simo juuri teologisen tiedekunnan kautta sai sitten suuren määrän oppilaita, jotka pystyivät tekemään hänen kanssaan sitä historiallista tutkimusta, joka oli se hänen oma tärkeä aihepiirinsä, ja jota hän sitten edisti akatemiaprofessorina ja huippuyksikköjen vetäjänä ja sitten näiden Aristoteles-käännösten projektin johtajana melkein 20 vuoden ajan, jossa 9 osaa näitä teoksia käännettiin. Simo
julkaisi suuren määrän teoksia ja artikkeleita. Tässä on nyt näitä hänen pääteoksiaan. Väitöskirja 76, Time and Possibility in Scholasticism, on juuri tätä keskiajan logiikan tutkimusta, jonka hän sitten niin kuin yhteenvetona esitti teoksessaan Modalities in Medieval Philosophy 93, toinen painos 2020, ja sitten lukuisissa artikkeleissa, jotka liittyvät tähän teemaan, ja erilaisissa alan tärkeimmissä käsikirjoissa on Simon yhteenvedot tästä teemasta. Sitten taas nämä järki ja tunne ja emootiot ovat näitä huippuyksikköjen aiheita, joihin Simo antautui sitten tämän logiikan tutkimuksen jälkeen. Simon tutkijanotteelle oli hyvin tärkeää se, että hän teki tekstilähtöistä tutkimustyötä niin kuin oikean historiallisen materiaalin piirissä, eli hän tutki niitä vanhoja kreikkalaisia ja latinakielisiä tekstejä antiikin ja keskiajan traditiosta, mutta samalla kun hän oli niin kuin herkkä katsomaan sitä, että miten merkitykset ovat muuttuneet historian aikana, niin siinä avainasemassa oli se, että hän tunsi sen modernin keskustelun, jota siitä aiheesta oli tehty, eli modaalilogiikan niin kuin myöhemmän kehityksen vaiheet olivat hänen hallussaan juuri tämän Hintikan ryhmän kautta, ja sitä kautta hän osasi sitten tulkita ja nähdä siinä historiallisessa materiaalissa sellaisia asioita, joita muut eivät olleet sieltä osanneet nähdä tai osanneet etsiä. Ja ihan lyhyesti voi todeta, että modaalilogiikka niin kuin tämmöisenä logiikan osana, niin se koki uuden nousun toisen maailmansodan jälkeen, erityisesti Suomessa oli alan keskeinen tutkijajoukko, Jori Henrik von Wright, joka vielä silloin vuonna 1951 oli Cambridgein yliopiston nuori professori. Hän julkaisi teoksen An Essay on Modal Logic, jossa hän tarkasteli juuri mahdollisuuden ja välttämättömyyden käsitteitä ja ehkä sen sukulaiskäsitteitä. Ja sitten pienemmässä kirjoituksessa myöskin vuonna 1951, Deontic Logic, hän tutki saamisen ja pitämisen käsitteitä, eli permission ja obligaation käsitteita, ja kehitti niille oman formaalisen järjestelmän, jota hän kutsui deonttiseksi logiikaksi. Von Wrightin tärkein oppilas oli Jaakko Hintikka, joka 50-luvun lopulla Harvardissa kehitteli niin sanottua mahdollisten maailmojen semantiikkaa, jonka hän julkaisi ensimmäisessä esseessä 57, samoihin aikoihin ruotsalainen Stig Kanger Uppsalassa esitti näitä samoja uusia läpimurtoideoita. Ja sitten tältä pohjalta Hintikka valmisteli vuonna 1962 klassisen teoksensa Knowledge and Belief, jota siellä Kivisen seminaarissa sitten käytiin läpi ja ihmeteltiin, että mitä se oikein on. Eli tämä on se niin kutsuttu episteeminen logiikka, jossa tutkitaan tietämisen ja uskomisen käsitteitä ja niiden formaalisia ominaisuuksia. No, Hintikka oli paitsi tämmöinen mestari formalisti, joka kehitti erilaisia loogisen todistamisen menetelmiä ja välineitä, niin hän oli myös kiinnostunut sitten näiden logiikan käsitteiden historiasta ja erityisesti Aristoteleen logiikasta, ja niitä koskevat esseet hän kokosi teokseen Time and Necessity vuonna 1973, ja se oli juuri sitä aikaa, kun tämä Hintikan ryhmä täällä Helsingissä toimi, jossa oli mukana sitten minä ja Veikko Rantala ja Unto Remes ja Simo Knuuttila ja Esa Saarinen muun muassa. Ja tämä Hintikan Aristoteles-työ oli juuri esimerkki siitä, että
perspektiivistä katsotaan historiallista materiaalia ja sitten annetaan sille tulkintaa. No Aristoteles julkaisi logiikkaan liittyviä töitä suuren määrän, joita koottiin sitten kommentaariprojekteissa suuremmaksi kokonaisuudeksi nimellä Organon. Sinne kuului tämä ensimmäinen ja toinen analytiikka, kategoriat tulkinnasta, topiikka, sofistiset virhepäätelmät, ja Aristoteleen logiikka oli syllogismien teoriaa, jossa on kaksi premissiä ja johtopäätös, ja nämä lauseet, joita siellä käsitellään, ovat tämmöisiä kategorisia arvostelmia. Kaikki A ovat B, jokin A on B, mikään A ei ole B, tai sitten jokin A ei ole B. Ja sitten Aristoteleen idea oli se, että näistä pannaan kokoon kaikki mahdolliset pätevät päätelmäkuviot, joihin voidaan sijoittaa kaksi tämmöistä premissiä ja johtopäätös, ja katsotaan, mitkä on päteviä, ja nämä kootaan sitten tämmöisten kaavioiden tai kuvioiden muotoon. No Aristoteles luonnosteli myös yleistystä niin sanottuihin modaalisyllogismeihin, joissa esiintyy modaalisia lauseita, jossa on siis mahdollisuuden ja välttämättömyyden käsite mukana. Ei sanota, että A on B, vaan A on mahdollisesti B, tai sitten A on välttämättä B. Ja sitten näiden tämmöisten mahdottomien ja välttämättömien lauseiden välissä on kontingentteja, jotka ovat sellaisia, jotka eivät ole välttämättömiä eikä mahdottomia. Ja Aristoteles hiukan yritti rakentaa sellaista syllogismiteoriaa, jossa ovat tämmöisiä, jotka kaastuvat tällaisista lauseista, mutta se ei nyt kovin hyvin onnistunut. Mutta, eli formaaliloogikot on voineet olla kiinnostuneita tästä Aristoteleen syllogistiikan merkityksestä nykylogiikalle, mutta se, mikä Hintikkaa erityisesti kiinnosti, oli se, että mitä Aristoteles tarkoitti mahdollisuuden käsitteellä. Ja tätä hän yritti sitten erilaisissa kirjoituksissaan pohdiskella, vaikka Hintikka ei ollut klassisen kreikan tuntija, niin hänellä oli kuitenkin siinä sitten apureita, joiden avulla hän tätä asiaa pystyi tutkimaan. Ja siinä yksi modaalikäsitteiden muoto tulee Aristoteleen teoriasta potentiaalisuus ja aktuaalisuus. Tämä on metafysiikka-teoksessa. Mahdollisuus on sitä, että joku potentia realisoituu tai aktualisoituu. No Hintikan mukaan Aristoteleen ajattelutaipumuksena on modaliteettien tämmöinen frekventistinen tai statistinen tulkinta, joka tarkoittaa sitä, että mahdollinen on sellaista, joka toteutuu joskus, välttämätön on sitä, mikä toteutuu aina, ja sitten mahdoton on se, mikä ei koskaan toteudu. Ja Aristoteleella tähän liittyen oli myöskin todennäköisyyden käsite, joka oli sitä, että se, mikä toteutuu tavallisesti, on todennäköistä. No kreikkalaisille tyypillistä, tämä oli myöskin Hintikan teesi, oli se, että tätä sovelletaan ajallisesti epämääräisiin lauseisiin, tai niin kuin nykyisin sanotaan geneerisiin tapahtumatyyppeihin, niin kuin Ateenassa sataa tai Olympoksella on lunta. Ateenassa sataa on tämmöinen kontingenttilause, koska joinakin päivinä siellä sataa ja toisina päivinä ei. Sen sijaan Olympoksella on lunta on välttämätöntä, koska siellä on aina lunta. Eli statistinen malli sopii juuri tämän tapaisiin lauseisiin. Mutta jos tätä teoriaa sovelletaan ajallisesti täsmällisiin lauseisiin, niin silloin joudutaankin vahvaan determinismiin, jonka mukaan kaikki aktuaalinen on välttämätöntä. Ja Aristoteles metafysiikkakirjassaan käsitteli megaralaisten käsitystä, joka väittää, että vain aktuaalinen on mahdollista. Eli jos on P, niin välttämättä P. Ja tästä käytiin debattia, ja Aristoteles itse oli niin kuin haluton hyväksymään tällaista johtopäätöstä. Mutta jos sovelletaan tätä statistista teoriaa tämmöiseen ajallisesti määrättyyn lauseeseen, Ateenassa sataa 1. tammikuuta 2023. No jos se on totta kyseisenä ajankohtana, niin silloin minä muuna ajanhetkenä tahansa lausuttuna tämä lause on tosi.
eli se säilyttää tämän totuuden myöskin kaikkina muinakin aikoina, se ei ole enää jälkikäteen muutettavissa, eli se on tämän statistisen mallin mukaan aina tosi, eli välttämätön. Ja siten näyttää siltä, että statistinen modaaliteoria ajautuu juuri tämmöiseen vahvaan determinismiin, ja siitä seuraa niin sanottu runsauden periaate, principle of plenitude, niin kuin Arthur Lovejoysen risti aikanaan, jonka mukaan kaikki mahdollisuudet toteutuvat joskus. Ja tämä on tämmöinen metafyysinen periaate, joka sanoo, että ei ole toteutumattomia aitoja mahdollisuuksia. Ja miten voidaan kehittää modaaliteoriaa, joka ei sitoudu tähän runsauden periaatteeseen ja joka ei sellaisenaan tuota tätä determinismin ongelmaa. Tämän kysymyksen Hintikka siinä Time and Necessity-teoksessa muotoilee, ja se on se tutkimusaihe, jonka hän sitten antoi Simo Knuttilalle, kun Knuttila liittyi tähän Hintikan ryhmään 1971. Eli Simo lähti väitöskirjassaan tutkimaan sitä, miten keskiajan skolastikkojen logiikan kirjoituksista löytyy aristoteellinen modaaliteoria ja sen vaihtoehtoja, ja tuloksena, kun hän kävi läpi valtavan määrän teoksia, oli ainutlaatuisen tarkka ja huolellinen historiallinen kartoitus tästä teemasta. Kirjassa Miten meistä tuli filosofian tohtoreita Simo kertoo tästä väitöskirjatyöstä, ja hän vertasi tätä projektia, jossa tutkitaan näitä käsikirja-aineistoja ja tehdään sieltä löytöjä, että siinä on samantapaista iloa kuin kalastamisessa. No en tiedä, harrastiko Simo paljon kalastamista, mutta ainakin hän ajatteli, että se voisi olla samantapaista kuin kalastajan innostus siitä, että nyt nappaa sieltä jotakin ja löytää jonkun uuden jännän jutun. Mutta tämän hän sitten toteutti siinä väitöskirjaprojektissaan ja osoitti, että tämä löysi sieltä sekä tämän statistisen teorian, juuri niin kuin Hintikka oli sen muotoillut, mutta myöskin 1200-luvun lopulta lähtien uuden semantiikan, joka sallii rinnakkaisia mahdollisuuksia, joista jotkut voivat jäädä toteuttamatta. Tämä oli Duns Scotuksen teoria, ja sen tapainen käsitys modaliteeteista usein liitetään saksalaiseen filosofi Leibniziin 1600-luvun lopulla, mutta tässä tarkastelussa paljastuu, että tuo modernin ajan ajattelu Leibnizilla niin onkin keskiajan oivallus. Lisäksi Simo löysi 1300-luvulta sitten aineksia näistä episteemisestä ja deontisesta logiikasta, jotka oli näitä suomalaisten loogikkojen tavaramerkkejä. Ja siten kaiken kaikkiaan voi sanoa, että kun Immanuel Kant 1700-luvun lopulla arveli, että logiikka ei ole lainkaan edistynyt Aristoteleen jälkeen, niin Kant oli kyllä aika lailla väärässä tässä asiassa. No, mä käyn hiukan läpi näitä Knuttilan löytöjä sieltä eri vaiheista, menemättä nyt sitten kuitenkaan kovin yksityiskohtaisiin asioihin, mutta yksi tärkeä niin kuin tai myöhäisen antiikin lähde hänellä oli Boethiuksen Aristoteles-kommentaarit sieltä 400-500-luvun vaihteen tai 500-luvun alusta, ja sieltä hän löytää tämmöisen statistisen teorian juuri pohdiskelun liittyen lauseeseen Sokrates istuu. Tämä ei ole välttämätöntä, jos omaksutaan lauseen tulkinta tämmöisenä ajallisesti epämääräisenä ja totuusarvoltaan vaihtelevana lauseena, sillä Sokrates joskus istuu ja joskus seisoo. Ja myöskin, jos tämä liitetään tähän potentian käsitteeseen, niin Sokrateella on potentiaalinen kyky nousta silloinkin, kun hän istuu. Kuitenkin lause, tämmöinen tosi lause ajallisesti määrättynä on välttämättä tosi. Eli tässä tullaan juuri sen
Aristoteleen statistisen teorian muotoiluun. Ja Boethiuksen in sensu diviso ja in sensu composito on tämän asian yksi muotoilu. No, arabifilosofit Avicenna ja Averroes myöskin kehittelivät modaaliteoriaa ja heidän välittämänään sitten näitä Aristoteleen teoksiakin tuli 1100-luvulla tunnetuksi latinan kielisinä käännöksinä, ja sitten siinä vasta sitten alkoi se keskiajan Aristoteles-keskustelu, jota harjoitti muun muassa Abelard, joka teki myöskin erotteluja tämmöisten, että tarkastellaanko predikaatteja samanaikaisesti vai eriaikaisesti, joka oli yksi tapa välttää tätä determinismin ongelmaa. Se aihe, mitä hyvin paljon käsiteltiin ja joka on ehkä kaikkein tunnetuimpia näitä niin kuin, logiikahistorian erityisaiheita on tulevaisuutta koskevat kontingenttilauseet, joka esiintyy tässä Aristoteleen De Interpretatione teoksen 9. luvussa, joka koskee huomista meritaistelua. Se on siis tapahtuma, joka ei ole vielä määräytynyt ja on loputon määrä keskustelua ja pohdiskelua siitä, tarkoittaako se sitä, että näillä tulevilla lauseilla ei ole totuusarvoa lainkaan, tarkoittaako se sitä, että kolmannen poissuljetun laki ei päde tämmöisiin tulevaisuutta koskeviin tapahtumiin, ja Simo käy läpi paljon sitä keskustelua, että käytiin tästä aiheesta, ja toteaa, että siellä on yleensä premissinä ollut tämä statistinen modaalikäsitteiden tulkinta. Kiista jatkuu koko keskiajan, ja yhtenä ratkaisuna sitten puolalainen Lukasiewicz vuonna 1920 esitti moniarvologiikan. Eli on totuus ja epätotuus ja sitten jotakin siltä väliltä, jotain sellaista epämääräistä. Kolmas totuusarvo, ja se voisi sopia sitten näiden tulevaisuutta koskevien kontingenttien lauseiden käsittelyyn. Tästäkin aiheesta Simo on kirjoittanut klassisia yhteenvetoja. 1200-luvulta Simo löytää tämän statistisen tulkinnan ajatuksia monilta keskeisiltä ajattelijoilta: William of Sherwood, Albert Suuri, Tuomas Aquinolainen, Petrus Hispanus, Roger Bacon. Ja siellä pohditaan juuri sitä, että voiko valkoinen olla musta. No ei toki samanaikaisesti, jos joku lintu on valkoinen, niin se on valkoinen, se ei voi olla samaan aikaan musta, mutta onko mahdollista, että eri aikaan se olisi musta? Se voisi muuttaa väriään, ja jonkinlainen muutos on mahdollinen, mutta silloin statistisessa teoriassa sitä muutosta tarkastellaan aina ikään kuin yhden maailman historian puitteissa. Se, mitä on nyt ja tulevaisuudessa, saattavat olla erilaisia. No, mielenkiintoinen juonne tässä keskustelussa oli teologian pohdiskelu Jumalan mahdollisuuksista. Ja jo Augustinus 400-luvun alussa pohti sitä, että Jumalalla oli luomistyössä vaihtoehtoisia mahdollisuuksia, joista hän valitsi yhden ja jätti joitakin mahdollisuuksia toteuttamatta. Eli tämä runsauden periaate ei pädekään Jumalalle. Eli tämä teologian pohdiskelu liittyykin hyvin olennaisella tavalla tähän samaan kysymyksen asetteluun. Ja näitä keskiajan skolastikkokirjoituksissa löytyy ajatuksia juuri siitä, että jos Jumalalla ei olisi näitä toteutumattomia mahdollisuuksia, niin tämä rajoittaisi Jumalan kaikkivaltiutta. Eli tämä houkutteli sellaisiin kantoihin, joita esimerkiksi Petrus Damiani esitti, että Jumalan kaikkivaltiudella tai omnipotentialla ei ole mitään rajoituksia, ja jopa niin, että Jumala voi muuttaa menneisyyttä. Ja Jumala voi tehdä paremman maailman kuin se, mikä meidän maailman historiassa on toteutumassa, niin kuin Hugh St. Victorilainen esitti. Mutta nämä Jumalan mahdollisuudet ei nyt vielä
vielä kuitenkaan, niin kuin Simo sanoi, niin se ei ratkaise kysymystä tämän aktuaalisen maailman determinismista ja indeterminismista. No, mielenkiintoinen teema myöskin keskustelussa oli syyn käsitteeseen liittyvät modaliteetit. Ja yleensä ajateltiin, täällä esimerkiksi arabifilosofi Avicenna sanoi, että vaikutus on aina välttämätön suhteessa syyhynsä. Eli silloin kun joku syy esiintyy, niin se tuottaa välttämättä sen vaikutuksen, mikä sillä on, tai seurauksen. Sen sijaan toinen arabifilosofi Averroes sanoi, että tämä efekti voi olla jostakin syystä estynyt, siis kaikki ei tapahdukaan välttämättä, vaan voidaan tutkia sitä ikään kuin statistiselta kannalta sitä, että kuinka usein joku syy tuottaa sen vaikutuksensa, ja tämmöinen statistinen malli välttämättömien syiden ja kontingenttien syiden välillä harvoin tai usein esiintyvien tai vaikutuksessa tuottavien syiden välillä nousi keskusteluun. Tämä oli muuten se aihepiiri, joka erityisesti kiinnosti K.V. Laurikaista, joka aikanaan oli perustamassa luonnon filosofian seuraa, että tämä kausaliteetin käsite voidaan niin kuin muuttaa tämmöiseksi statistiseksi käsitteeksi. Että sen idea löytyy tuolta Averroeksen kirjoituksista. Mutta Tuomas Akvinolainen, Simo osoittaa, käsitteli myöskin tätä ideaa, mutta kuitenkin tämän statistisen teorian puitteissa, ja silloin Tuomas pitäytyi juuri näihin ajallisesti epämääräisen tason kuvauksiin syytapahtumista ja vaikutustapahtumista. Myöskin tässä yhteydessä keskusteltiin siitä, että jos Jumala on erehtymätön ja näkee ennakolta kaikki tulevat tapahtumat, niin seuraako tästä maailman determinismi? Ja vastaus, jonka Tuomas Akvinolainen ja ehkä monet muutkin esittivät, on se, että Jumala niin kuin näkee tulevat tapahtumat jo ennalta, niin se ei ole syy sille, että näin tulee tapahtumaan myöhemmin. Että siinä erotetaan tämä tietämisen taso ja sitten se kausaalinen vaikutustaso. Jumala katsoo maailmaa omnitemporaalisesti ajan ulkopuolelta tai sitten ikään kuin samanhetkisesti, ja sitten tämä on niin kuin yhdistettävissä, tämä kaikki tietävyys siihen, että ehkä ihmisellä on kuitenkin, esimerkiksi jos on kyse ihmisen teosta, niin ihmisellä on se valinnan vapaus, jonkinlainen vapaa tahto tehdä se oma tekonsa ja ratkaisunsa jossakin tilanteessa. No sitten tullaan tähän uuden modaaliteorian syntyyn, ja 1100-luvulta Simo löytää jo ryhmän loogikkoja, nominaales ryhmä, joka otti lähtökohdaksi ajallisesti määrätyt ja totuusarvoltaan muuttumattomat lauseet. Mutta tämä ei kuitenkaan johtanut vielä uuteen modaaliteoriaan. Tätä pohdittiin myöskin brittifilosofien piirissä Robert Grosseteste, ja varsinaisesti uuden modaalisemantiikan kehitti vasta fransiskaani Duns Scotus, tunnettu lisänimellä Dr. Subtilis 1200-luvun lopussa. Ja Scotuksen näkemys oli se, että on olemassa samanaikaisia vaihtoehtoisia mahdollisuuksia, joista jotkut voivat jäädä toteutumatta. Ja tästä seuraa se, että nykyhetki ei ole välttämätön. Asiat voisivat olla toisin nykyisen sijasta, eli on mahdollista sanoa, niin kuin tässä viimeisellä rivillä on formalisoitu, että P hetkellä T, mutta on mahdollista, että olisi ei P hetkellä T. Eli tässä on tämmöiset mahdollisuudet, jotka ei viittaa kahteen eri asiantilaan niin kuin statistisessa teoriassa, vaan samanaikaisesti. Joku on aktuaalista, mutta on mahdollista, että se olisikin epätotta. Ja tämä lainaus esiintyy Simon teksteissä Scotuksen osalta useinkin. En sano jotain kontingentiksi,
koska se ei ole aina tai välttämättä, vaan koska sen vastakohta voi olla aktuaalinen juuri siinä hetkessä, kun se tapahtuu. Eli tässä tulee tämä modaalikäsitteiden sovellutus samalla hetkenä toteutuviin mahdollisuuksiin ja siihen, että meillä voi olla tämmöisiä rinnakkaisia mahdollisuuksia. Eli Scotus siis hylkäsi tämän aristoteellisen statistisen teorian eriaikaisista mahdollisuuksista, ja sen sijaan voidaan puhua tämmöisistä ristiriidattomasti ajateltavissa olevista loogisista mahdollisuuksista, possibile logicum, jotka muodostavat yhteensopivien asiantilojen joukkoja. Ja tässä on käytetty termiä compossibility, yhteismahdollisuus, eli ne muodostaa jonkun tämmöisen samanhetkisten mahdollisuuksien joukon, ja nämä vastaavat sitä, mitä Leibniz sitten myöhemmin kutsui mahdollisiksi maailmoiksi. Näin Scotus ennakoi mahdollisesti maailman semantiikkaa, Kanger, Hintikka 57, Kripke 59. P on mahdollinen, tarkoittaa sitä, että P on tosi jossakin aktuaalisen maailman vaihtoehdossa. Ja nämä vaihtoehdot esiintyy niin kuin rinnakkain toistensa kanssa. Tästä Scotuksen teoriasta Simo on kirjoittanut myöskin useita eri artikkeleita, ja siinä hänen Medieval Modalities-kirjassa on tietysti tästä yksityiskohtainen esitys. No toinen Scotuksen ja hänen aikalaistensa tärkeä uutuus oli se, että kun Aristoteles ei erottanut toisistaan käsitteellisiä ja luonnollisia välttämättömyyksiä toisistaan, vaan sanoi, että tieteellisten syllogismien premissit ovat välttämättä tosia, niin Scotus erottaa tämmöiset loogiset välttämättömyydet ja sitten luonnon välttämättömyydet, lainomaiset, noomiset, luonnon lakeihin liittyvät luonnon välttämättömyydet. Toisistaan ja samantapaista erottelua sitten suosi William Ockham, nominalismin suuri teoreetikko 1300-luvulla, ja tässä avautuu tieteelle niin kuin uusi tehtävä, että se ei tutki vain näitä ikään kuin loogisia totuuksia ja loogisia välttämättömyyksiä, vaan tutkii luonnon välttämättömyyksiä eli luonnon lakeja. Kaikki tuli on kuumaa, olisi esimerkki tämmöisestä luonnonlaista, ja tässä sitten avautuu uuden ikään kuin modernin luonnontieteen projekti, jota esimerkiksi ranskalainen Jean Buridan Pariisin yliopistossa toteuttaa. Hän kehittää uuden mekaniikan teorian, impetusteorian vaihtoehtona aristoteelliselle fysiikalle, jonka peruspremissit ei ole näitä loogisia välttämättömyyksiä, vaan jonkinlaisia luonnon välttämättömyyksiä. No, tämä oli Simon työssä semmoinen tärkeä aspekti, että hän halusi todistaa, että niin sanottu moderni filosofia, 1600-luvun uudet ajattelutavat, niin useimmat niistä on keksitty joskus 1300-luvulla. Hän johtikin semmoista kansainvälistä European Science Foundationin tutkimusprojektia, jossa haluttiin siirtää tämän modernin filosofian alku 300 vuotta aikaisemmaksi. Ja tämä on nyt esimerkki siitä. No sitten pari sanaa vielä näistä erityisistä modaliteeteista. Tässä on puhuttu lähinnä näistä mahdollisuuden ja välttämättömyyden käsitteistä. Simo myöskin sitten tässä omassa kalastusprojektissaan löytää näitä episteemisen logiikan ennakointeja sieltä 1300-1400-luvulta. Ockham, Robert Holcott, Walter Burley, Richard Kilvington, William of Heytesbury ja muut. Ja siellä niin kuin pohdittiin juuri sen tapaisia päättelykuvioita, joita esimerkiksi tässä Hintikan Knowledge and Belief-kirjassa niin kuin pohditaan. Jos tiedän, että P implikoi Q:n, niin voinko päätellä, että jos tiedän P:n, niin tiedän Q:n.
Eli voiko tämmöisen päättelysäännön johdonmukaisesti rakentaa episteemiselle logiikalle. No Hintikka oletti tämän tapasta ja keskiajan loogikot pohtivat myöskin tätä esimerkkiä. Jos tiedän, että Markus juoksee ja Markus on Tullius, niin tiedänkö, että Tullius juoksee? No, jos olen loogisesti kaikki tietävä, tiedän, että Markus on Tullius, niin silloin tämä on ehkä aika uskottava, mutta millä ehdoilla tämän tapaisia päätelmiä voidaan tehdä, niin se on tämmöinen episteemisen logiikan perusongelma, joka askarrutti 1950-luvulta lähtien nykyajan loogikkoja. Tai sitten tahdon käsitteeseen liittyvät logiikan ongelmat, ja siellä tämä vastaavan tapainen päättely itse asiassa on aika ongelmallista, jos on niin, että jos isäni on sairas, niin silloin siitä seuraa, että hän on sairas. Isä on sairas, mutta jos haluan vierailla isäni luona, niin siitä ei seuraa, että haluan, että isäni on sairas. Eli tämmöisessä päättelyssä joudutaan helposti niin kuin ongelmiin, ja tätäkin nämä loogikot pohtivat. Tai sitten erottelu de dicto de re episteemisessä logiikassa. Sokrates kellarissa tietää, että taivaalla on tähti, jokin tähti, hän ei sieltä kellarista sitä näe, mikä se voisi olla. Tai sitten de re-muotoilu on tähti, josta Sokrates tietää, että se on taivaalla. Tämän tapaisen erottelun formalisointi oli yksi Hintikan episteemisen logiikan tärkeä päämäärä, knowing that, knowing who, konstruktiot ja tämän tapaisen erottelun tekeminen käyttämällä kvanttoreita episteemisessä logiikassa, mutta tämä Sokrates-esimerkki on Buridanin teksteistä, että siellä se ongelma on jo löydetty. No sitten deonttinen logiikka, tämä saamisen ja pitämisen käsite, pakollisuus ja permissio, jotka käyttäytyy niin kuin samaan tapaan kuin välttämättömyys ja mahdollisuus. Ja tämä oli von Wrightin suuri oivallus, kun hän kulki siellä Camion rannalla Cambridgeissa, että pakollisuus ja salliminen käyttäytyy loogisesti samaan tapaan kuin välttämättömyys ja mahdollisuus. Ja hän sitten muotoili sen deonttisen logiikan, mutta Simo on sitten kirjoituksessaan näyttänyt, että näitä pohdiskeluja löytyy 1300-luvulta Robert Holcott, Gregory of Rimini ja erityisesti Roger Rosset 1330-luvulla pohti näitä ja myöskin asettivat tavoitteeksi, että määritellään tämmöisen ehdollisen normin käsite, että tietyllä ehdolla, jos lasissasi on vettä, niin saat juoda sen. Eli siinä on ehtolause ja sitten joku tämmöinen sallimista tai pitämistä koskeva väite. Von Wright muotoilee tämmöisen lauseella: välttämättä on niin, että P:stä seuraa, että pitää tehdä Q, ja Simo taas löytää sitten Rosettilta semmoisen muotoilun, jossa on paljon monimutkaisempi looginen rakenne, joka on tuossa annettu, mutta en mene siihen. Mutta kuitenkin pääpointtina on se, että sieltä löytyy ihan samoja pohdiskeluja kuin nykyloogikoilta. No sitten vielä loppuhuomautus siihen, että nämä samat teemat toistu modernin filosofian piirissä, kun kehiteltiin todennäköisyysteoriaa, ja siellä niin kuin oli tapana erottaa geneeriset tapahtumatyypit, jotka vastaa näitä ajallisesti epämääräisiä lauseita, ja sitten singulaariset tapahtumat, jotka koskee jotakin tapahtumaa tietyllä ajan hetkellä. Ja
1800-luvun puolivälissä John Venn kehitti todennäköisyyden frekvenssitulkinnan, jossa todennäköisyys on tämmöisen geneerisen tapahtumatyypin esiintymistiheys tai frekvenssi. Ja tämän hän esitti ratkaisuna sille, että mitä tarkoittaa mahdollisuus. Ja siihen aikaan, että vaikka Leibniz oli jo esittänyt tämän oman modaaliteoriansa 1600-luvun lopulla, Kant 1700-luvun lopulla oli taas sanonut, että modaliteetti ei vaikuta arvostelman sisältöön, vaan ilmaisee vaan tämmöistä episteemistä suhdetta arvostelmaan siihen, että pidetäänkö jotakin ikään kuin episteemisesti uskottavana tai ei, niin 1800-luvun alussa modaalilogiikan maine oli pohjamudissa ja kommentaattorit sanovat, että tämä on semmoinen logiikan alue, joka pitää kokonaan jättää syrjään, jossa ei ole mitään mielenkiintoista, ja modernin logiikan kehittäjät, niin kuin Russell, ei kehittänyt mitään modaalilogiikkaa, ja siksi se kehitettiin vasta silloin 1950-luvulta lähtien. Mutta Vennin yritys on kiinnostava juuri tämän Simon tutkimusten kannalta, koska siinä ajateltiin, että todennäköisyys on mahdollisuuden aste, niin kuin Leibniz sanoo, mutta se mahdollisuus on juuri tämmöinen, kuinka usein joku tapahtuma toistuu, ja se mikä toistuu aina, niin sen todennäköisyys on 1, se on maksimaalisen todennäköinen, ja se on välttämätöntä juuri tämän statistisen teorian puitteissa. Ja vasta sitten 1900-luvun alussa Charles Peirce esitti sen ajatuksen, että itse asiassa me voimmekin ymmärtää todennäköisyyden tämmöisenä propensiteettina tai dispositiona, taipumuksena tuottaa tietynlainen tulos. Siinäkin edelleen voidaan erottaa se, että onko se tulos sellainen, että se tuottaa tietynlaisia tapahtumasarjoja, vai onko se tämmöinen yksittäisen tapahtuman tuottamisen mahdollisuuden aste, jota sitten 1970-luvun alussa ryhdyttiin kutsumaan single case propensity nimellä, eli tämmöisen yksittäistapahtuman todennäköisyytenä, ja tällaisten yksittäistapahtumien todennäköisyyden asteiden olemassaolo esimerkiksi James Fetzerin mukaan tarkoitti juuri sitä, että pitää hyväksyä indeterminismi. Eli siinä palataan nyt tähän aristoteellisen teorian suureen kysymykseen, että miten modaaliteoria vaikuttaa siihen, että pitääkö meidän hyväksyä determinismi vai indeterminismi, tai sen käsitteellinen ilmaisu tulee sen kautta, että miten me ymmärrämme todennäköisyyden käsitteen modernissa mielessä, ja sen vastine on tämä modaaliteorian käsitteiden analyysi lähtien Aristoteleen ja hänen keskiaikaisten seuraajiensa töissä. Mä olen itse tästä Simon toimittamassa kirjoittanut tästä Vennin frekventistisesta modaaliteoriasta. Se oli tässä Simon Modern Modalities-kirjassa, ja vaikka nyt muuten ole filosofian historian ekspertti, niin tämä niin kuin inspiroituu sieltä Simon töistä, ja kirjoitin sen siihen Simon toimittamaan kirjaan. No, tähän itse asiassa voisin nyt päättää esityksen. Kiitos. Kiitos tästä esitelmästä. Joo, Kauko Komulainen, kiitoksia erittäin mielenkiintoisesta esitelmistä. Kokonaisuutena jotenkin hahmotettiin, näistä oli paljon apua, kun mietitään modernien luonnontieteiden syntyä 1600-luvulla. Ja Marke Ahonen siellä alussa totesi, tai ensimmäisessä esitelmässä, että Platonille suurin ideaali oli tähdissä. Ja kun ajatellaan Platonin dualismia, niin kiinnostaisi kuulla, että oliko hänellä paljonkin mainintoja, kun hän joutui päättelemään tämän. Hän ilmiöihin suhtautui sillä tavalla siinä kuuluisassakin luolavertauksessa, että
kun on jokin entiteetti, johon valo kohdistuu ja sitten luolan seinässä näyttäytyy se todellinen, niin kuin hän tarkasteli tätä, ilmeisestikin jo osasi tähdet nähdä eräänlaisena taustaperiaatteena, niin hän totesi jotenkin näin, että ilmiöitä voidaan selittää, sinänsä muuttuvia ilmiöitä voidaan selittää matemaattisilla käsitteillä. Ja tämä sitten taas renessanssin aikana 1400-luvulla Kopernikuksen ynnä muiden uusplatonismin aikana muodostui merkittäväksi sillä tavalla, että saatiin ensimmäisiä viitteitä niin sanotusta taivaan mekaniikasta, jonka sitten 1600-luvulla Platon todisti todeksi, että voidaan todellakin meille täällä ehkä erilaisia tai muuttuvina näyttäytyviä ilmiöitä todentaa matemaattisella käsitteenmuodostuksella. Niin kysyisin, että miten Platonilla, kun Marke pohdit sitä, että miten hän saattoi tietää, tai miten antiikissa saatettiin tietää niin paljon, niin onko siitä mitään kuvauksia hänen ajattelussaan, hänen filosofiassaan, että miten oli mahdollista ymmärtää tämä dualismi, joka sitten Kopernikukselle oli matemaattinen ongelma ja vasta empiirisesti pystyttiin näyttämään toteen sitten uuden luonnontieteen synnyn kautta. Siis mitä Platon ajattelee tähdistä? Niin, onko siellä jotain enemmän kuin tuo, että se on pelkkä ideaali? Mitä Platon ajattelee tähdistä? Tiimaiouksessa tähdethän on yhteydessä niin kuin ihmisten sieluihin. Sieluilla on oma syntymätähteensä, mutta ei sitä nyt kyllä kovin tarkkaan selitetä, miten se toimii. Sielut putoilee ikään kuin sieltä kukin omalta tähdeltään. Ei Platon, nyt tämä ei ole mun spesialiteettia millään tavalla. Siis Tiimaiouksessa Platon varmasti selittää jonkin verran tähtitaivaan ilmiöitä, mutta tuskin kovin perusteellisesti, mitä siellä tapahtuu. Nämä erilaiset kiertoliikkeet on tosi tärkeitä sille. Ne jotenkin on merkkejä korkeamman todellisuuden tavasta toimia, ja ihmisen pää on pallonmuotoinen sen takia, että järkisielu tekee myös tällaisia kiertoliikkeitä. Se on ikään kuin sijoitettu sinne nyt kiertämään jotakin jollakin tavalla, joka heijastelee sitä, mitä tähtitaivas tekee. Mutta ei se nyt, ei se nyt ainakaan kovin helpolla sieltä nyt selviä, miten tämä homma toimii. Siellähän on aika paljonkin sellaista niin kuin kompleksia matemaattista kieltä, joo, mutta mä en ole koskaan yrittänyt perehtyä kauhean tarkkaan. Muutama vuosi sitten luennoin yliopistolla Platonin valtiota, jonka lopussa on se merkillinen myytti, jossa mennään tuonpuoleiseen, ja siellä sitten tuomitaan sielut ja arvotaan uusia elämiä sieluille. Ja siellähän on myös sellainen kohta, jossa nämä, jos nyt muistan oikein, nämä kohtalottaret, tämmöiset niin kuin kohtalon jumalattaret pyörittää värttinää, ja sitä värttinän niin kuin osia, sitä miten siinä värttinässä kehät kiertää eri suuntiin, eri rytmissä, niin sitä on selitetty hyvin tarkkaan, mutta täytyy nyt kyllä tunnustaa, että hyppäsimme sen kohdan yli aika surutta nyt sitten, kun kreikaksi Platonin valtiota luimme, että siellä on sellaista niin kuin teknistä selvitystä taivaan mekaniikasta, mutta se on kyllä vaikeasti avautuvaa, enkä ole ihan varma, onko käännöskään nyt sitten aina ihan oikea, jos sitä suomeksi yrittää lukea. Jos saa vähän lisätä Nieniluota haluaisi kommentoida varmaan. Joo, vähän lisätä, että siis Platonin akatemiassa hän piti opiskella geometriaa. Että geometria oli se järjen käytön korkea muoto, jossa käsiteltiin näitä niin kuin ideaalisia matemaattisia objekteja. Ja mun käsitys Platonin tähtitieteestä on se, että se on geometrian muoto. Että se tehtävä, mikä hän antoi niin kuin näille aikalaisille, oli se, että miten pannaan taivaankappaleiden liike kokoon näistä täydellisistä ympyrämuodoista. Ja sitähän noudatettiin sitä aina sinne Kepleriin asti, jolloin Kepler uskalsi poiketa tästä ympyrämuodosta ellipsiin. Mutta Platonhan vaikutti renessanssin ajattelijoihin juuri siinä, että se usko siihen, että todellisuutta voidaan kuvata matemaattisella kielellä. Tai niin kuin Galilei sanoi, että luonnon kirja on kirjoitettu matemaattisin
kirjaimin, niin hän tarkoitti geometriaa siinä. Ja nämä Buridanin mekaniikan esitykset 1300-luvulla, niin nehän on tämmöisiä geometrisia todistuksia niin kuin tasaisen liikkeen kaavoille, jotka Galilei sitten muotoili mekaniikan yleisinä lakeina. Että se oli tämmöinen geometrian ihanne, joka oli se platonisen luonnontieteen malli. Tuosta ympyröistä ja täydellisistä ympyräliikkeistä tulee mieleen se, että Tiimajoksessa sitten, ehkä se on huumoria tai sitten ei, mutta siellä esitetään, että nyt ihmisellä tosiaan on pyöreähkö pää, että se järkisielu pystyy toimimaan, mutta kun ihminen toimii väärin ja inkarnoituu eläimeksi, niin se pää muuttuu pitkulaiseksi, jolloin se järkisielu ei sitten enää toimikaan niin hyvin. No niin, ei unohdeta huumoria. Onko siellä käsiä pystyssä? Jaha, tässä on, annapas mikrofoni. Erinomaisia esitelmiä, kiitos. Se oli oikein vauhdikas reissu filosofian laajan kentän läpi. Ja oli ilahduttavan vaikea pysyä perässä. Ja Ilkalle kiitos, olen entinen opiskelijasi ja sain tällä kertaa sen luennon, jolla olisin voinut aloittaa filosofian opinnot. Mutta Marke, mulla on niin kuin muutamia semmoisia keskustelukysymyksiä ja mä oikeastaan aloitan kevyemmillä ja yritän sitten päästä vähän spekulatiivisempiin. Ja ensimmäinen on se, kun sä totesit, jos mä ymmärsin oikein, että sotilaan ja filosofin välillä Platonin hierarkiassa ei ole niin suurta eroa kasvatuksessa. Joo. Tästä seuraa kysymys, voisiko filosofi Platonilla turvautua väkivaltaan? Mä itse ymmärtäisin, siis tämä mun tuskastumiseni siihen, että ne sotilaat ja filosofit näyttää olevan siellä sekaisin, on vähän sitä, kun mä niin kuin olen yrittänyt Valtiota lukea moneen kertaan ja etsiä sieltä tiettyjä asioita, ja sitten kun haluaisi, että siellä olisi selvästi ne 3 yhteiskuntaluokkaa ja niillä erilliset systeemit, niin sitten siellä näyttää usein, että ne soturit ja filosofit menee siellä niin kuin samassa porukassa. Ja niitä koskee iso osa sitä lainsäädäntöä, joka säätelee niiden lisääntymistä, niiden lasten kasvatusta. Lapset otetaan äideiltä ja vastasyntyneinä viedään lastentarhaan kasvatettavaksi. Kukaan ei tiedä, kuka on kenenkin lapsi. No okei, virkamiehet tietää, niillä on joku arkisto siitä, mutta ne ei kerro sitä muille. Ei tiedetä, ketkä on sisaruksia keskenään ja niin edelleen. Kuka on kenenkin äiti, kuka on kenenkin isä. Kaikki tämä koskee sekä vartijoita että filosofeja. Ja sitä ei ihan selvästi sanota, missä vaiheessa niin kuin sieltä sitten poimitaan joukosta ne, jotka soveltuu filosofeiksi, vai onko se niin, että ne kaikki menee yhdessä lössissä ja sitten niin kuin sieltä ruvetaan pudottamaan ikään kuin pois, että onko se tie niin kuin sinne filosofiaan, että siellä on sitten niin kuin jää jäljelle ne muutamat valioyksilöt. Mutta niin kuin Platon ei valtiossa oikeastaan ota siihen väkivaltaan kantaa. Se näkee sen jotenkin niin, että se thymos, joka näissä vartioissa on vahva, se antaa varmaankin eväät sille niin kuin fyysiselle valtion puolustamiselle, mutta se ei oikeastaan puhu siitä, että miten sitä niin kuin varsinaisesti treenataan sitä väkivaltaa, vaan että jotenkin se kunniantunto ja halu toimia oikein on näissä ihmisissä niin kuin se vahvuus, ja sitten filosofit vielä niin kuin on siellä ylempänä käskyttämässä niitä, että filosofeja ei ehkä niin kuin uhrattaisi sodassa. Eli pidättäytyminen väkivallasta muodostaa tietyllä tavalla eettisesti korkeamman tason filosofeista erotettuna sotureihin? Mä sanoisin, että filosofit on niihin on niin kuin uhrattu niin paljon resursseja, että niitä ei voi uhrata sodassa. Ne on koulutettu niin paljon pitemmälle. Ja se on niin harvinaista. Siis se vaatii niin kuin sekä sen, että valtio on niin kuin siittänyt ja synnyttänyt ne lapset oikealla tavalla, ja ne on saanut täsmälleen oikeanlaisen kasvatuksen, ja sitten niillä pitää vielä olla ne luontaiset taipumukset, ja sitten ne vasta niin kuin saattaa nähdä ideat. Että se vaatii niin valtavasti, että ne on niin arvokasta porukkaa, että niitä ei voida uhrata. Mutta tätä thyymosta saadaan niin kuin ilmeisesti helpommin esiin. Että Platon ehkä niin kuin reaalimaailmassa ajatteli, että Spartassa niin kuin sitä thyymosta on aika tyydyttävästi, että Sparta edustaisi niin kuin sellaista valtiota, jossa sitä thyymosta on, mutta ei niinkään sitä järkeä, koska siellä ei ole satsattu filosofiaan. Sitten me joudut valitettavasti tekemään vähän pidemmän hyppäyksen, koska kiinnostus heräsi tähän aiheeseen, mistä pääsee kuulemaan liian harvan, on tämä stoalaisuus. Ja
Plotinuksella oli sitten 4 kokemusta, missä hän oli sitten tuntenut ykseyden kokemuksen. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin tässä jos nyt vedetään kovia globaalisen filosofian loikkia, niin stoalaisuudessa tämä erillisyys johtaa kärsimykseen. Ajatus erillisyydestä olevasta, muusta olevasta johtaa kärsimykseen. Mä en tiedä, onko kukaan stoalainen muotoillut sitä ihan noin. Sehän kuulostaa nyt vähän buddhalaiselta, jos me sanotaan näin. Itse asiassa mä olin juuri tähän vertaamisessa mutta jos me luetaan vaikka Marcus Aureliusta, niin ei toi niin kuin mun mielestä Marcus Aureliuksen ajattelu voisi summata noin. Että Marcus Aurelius korostaa sitä, että me olemme yhtä täällä ja se on niin kuin se meidän onnettomuuden juuri, että jos me ei tajuta sitä, että me yhdessä toimimme kokonaisuuden hyväksi, jos meillä ei ole sitä, niin kuin sitä tavallaan sitä Jumalan näkökulmaa, niin se on, niin kuin se on se, mistä nousee niin kuin tunteet on kapinaa Jumalaa kosmosta vastaan, ja ne on niin kuin moraalisesti väärin, ne on ihmisen huonoutta, mutta ne on toki myös kärsimystä, ne on sitä, että ihminen kärsii. Ehkä stoalaiset ei korosta niinkään sitä subjektiivista kärsimystä, vaan koska niissä tunteissa on myös aina se, että ne on niin kuin loukkauksia sitä maailmanjärjestystä vastaan. Mutta ne tuottaa myös kärsimystä. Kyllä se on siellä. Kyllä se on siellä. Kiitos. Kiitos. Lisää kysymyksiä kyllä täällä. Joo, antaa tulla nyt vaan, kun aika on. Sitten jos ei muita tule, niin sitten. Okei. Haluaako joku kysyä tähän väliin? No niin, ole hyvä. Joo, Lea Hietaranta. Minua kiinnostaisi tietää transcendenssikäsitteestä. Oliko Simo Knuuttilalla ja Hintikalla ja tämän ajan ihmisillä, niin puhuivatko he paljon tästä kuoleman jälkeisestä elämästä? Tai uskoivatko he siihen ylipäätänsä? Nyt tuli uskonnon filosofinen kysymys. Tämä on varmaan Timolle, mutta mä luulen, että Simolle kyllä hyvin, niin kuin, hän oli niin kriittinen ajattelija, että hän ei suoraan ottanut kantaa tämmöiseen kysymykseen. Mutta Timo ehkä osaa paremmin vastata. No, tietysti vaikea toisen ihmisen vakaumusta siinä suoraan sanoa yhtään mitään, mutta sellainen siis tämä aiemmin, mitä käsittelin äsken, niin sehän niin liittyy tähän, että mitä se uskonnollinen usko on. Että kun kysytään, että uskoako joku johonkin, niin siis uskonnollisesti, niin tuo Knuttilan mallihan voisi olla, niin sitä voisi ajatella niin, että tehdäänkö ikään kuin filosofisen keskustelun tasolla tämä kysymys, niin se on niin yksi. Siinä se Knuuttila luultavasti oli aika, siis ehkä haluton antaako mitään erityisen vahvoja niin arvostelmia puolen tai toisen, mutta se on sitten eri asia, mitä ihmisen ikään kuin tällaisessa niin kuin hengellisen elämän näkökulmasta, minkälainen sisäinen maailma ihmisellä on. Sanoisin, että tässä on nyt tämmöinen ero, että on eri asia jotenkin julistaa uskovansa ikään kuin samalla julkisen rationaalisuuden areenalla asioita kuin se, että mikä ihmisen sisäinen maailma on. Saako kysyä, että kun itse luonnehdit tätä Simon käsitystä uskonnollisesta kielen presuppositioista, niin siihen liittyy semmoinen siis toivomus siitä, että Jumala on olemassa. Tai joo, siis Jumalan olemassaolo on mahdollisuus ja sitten vielä toivo Jumalan olemassaolosta, niin voisiko ajatella, että siihen liittyisi toive jonkinlaisesta kuoleman jälkeisestä elämästä? Joo, kyllä juuri noin voi sanoa, mutta ei usko vaan toivo. Niin. No, toi on niin kuin, kyllä yksi ihan olennainen näkökulma, mutta se mitä mä itse niin ajattelen
mitä Simo niin vähemmän ehkä tässä yhteydessä, kun sit keskusteli, että mitä tarkoittaisi joku tuopuoleinen. Ja sehän tässä jää, mä ymmärsin sen siinä lopussa, kun Simo jääväisluonnolla puhui siitä Ernst Tugendhatista, niin mä luulen, että siinä oli just se näkemys, että asiat jää aika lailla auki ja sen kanssa on edettävä, että noiden uskomusten merkitys tulee sitten nivoutua ehkä paremminkin tähän elämään, mitä on kuin sitten johonkin tuntemattomaan. Mä itse muistan sen verran kuolemasta Simon kanssa puhuneeni, että minulla oli kyllä vaikutelma, että hän piti monia tämmöisiä inhimillisiä kuvitelmia mahdollista tuon puolesta erittäin ei-toivottavina. Että muistan hänen sitä kyllä korostaa. Varsinkin tämmöinen spirituaalisten ajatus, että henkiolenut jotenkin jäisivät tänne meidän parimme elämään, niin muistelen hänen sanoneen, että hän todella toivoo, että se asia ei ole niin. Varmaan hän ei myöskään sympatiseerannut Platonin sielunvaellusoppia. Ei varmaankaan. Tosin nämähän on niin kuin, mitä ne oikeastaan tarkoittaa sitten, kun olento ei oletettavasti pysty muistamaan mitään siitä edellisestä eksistenssistä. Mitä se oikeastaan tarkoittaa? En tiedä. Ei kyllä koskaan varsinaisesti siitä keskusteltu. Ja Platonin kohdallahan on tietysti tutkijoita, jotka jotenkin ajattelee, että ei Platon nyt tosissaan tätä. Ja no, en tiedä. Jos kun keskusteltiin tästä teologisesta kysymyksestä aika paljon Simon kanssa, niin hänen äänensä niissä asioissa ei ollut mikään sellainen kovin yksioikoinen, että se on aika paljon ironiaa ja varsinkin se on, kun Tommi Lehtonen teki väitöskirjaa Helvetti ja sovittiin henkilöistä moraalifilosofiasta kysymyksistä, niin se asioiden arvioiminen, näkemysten arvioiminen ei ole mitenkään erityisen epäkriittistä. Mä ehkä voisin kertoa taas sen anekdootin, jonka olen kertonut monta kertaa muutenkin, mutta minusta se jotenkin se välittää minusta Simon asennetta. Mulle hän joskus sanoi, että niin kuin, tämä oli tavallaan niin kuin neuvo, miten huolehtia mielenterveydestä. Mene kirkkoon, mutta älä kuuntele, mitä pappi sanoo. Tuo mieleen sitten tavallaan se, että se puhumattomuus on se tabu, mikä luo sitten sen aidon uskonnollisuuden. Mä yritän selittää, mä itse asiassa Timon ohella jouduin samaan aikaan kirjoittamaan valtavasti ja kuuntelemaan samanaikaisesti, mutta tämä oli mielenkiintoinen kysymys, ja mä joudun johdattelemaan pitkään, ja tässä on hirveästi huonoja kuoppia, joihin voi kompastua, mutta miten tunne voidaan tunnistaa uskonnolliseksi? Mikä luonnollinen ominaisuus jakaa kokemukset uskonnollisen ja filosofisiin kielipeleihin? Wittgenstein oli vähän tällä tavalla tunnusteli, että uskonnollisen kielipelin alueelle joutuu ajatus, jota ei voi millään perusteella kumota. Eli uskonnon tunnistaa uskonnoksi siitä, että se on totaalisesti erillistä järjellisestä. Ja vielä johdatellen Wittgensteinille, mitkä luonnolliset ja annetut ominaisuudet erottavat kielipelit toisistaan. Wittgenstein päätyy uskontoon vain selittävänä tekijänä, eikä onnistu oikein tarttumaan uskoon itseensä. Mikä tekee uskosta uskon? Mikä tekee uskonnollisesta kokemuksesta uskonnollisen? Ja Knuuttila jatkaa hieman ehkä Wittgensteinin ajatusta tästä sanoen, että luonnollisen kielen piirissä ei voi sanoa mitään uskonnollista. Onko tämä puhekielto tabu? Totaalinen uskon tunnustus. Se on hyviä kysymyksiä. Mikä tekee uskonnollisesta kielestä uskonnollisen? No, jos oikeasti ongelma on, niin käsitteessä uskonnollinen kieli siinä mielessä, että jos ajatellaan, mä ajattelen uskonnollisen kielellä ihan sitä kieltä, mitä kuulet esimerkiksi jossain teetteissä tai kirjoissa.
ja rukoilua, liturgisia erilaisia elementtejä, niin se on uskonnostiede. Se tekee siis uskonnolliseksi osittain siis sen kielen niin käyttötapa. Siellä on samoja sanoja kuin arkikielessä, kun puhutaan rakkaudesta, mutta se uskonnollisen tradition luoma ikään kuin konteksti antaa sille kielelle niin kuin erilaisen merkityksen antoi ympäristö. Mun mielestä sitä voi ajatella noin. Mä en tiedä vastausiko tämä yhtään siihen. Se kielen funktio, se käyttötapa on erilaista kuin esimerkiksi tieteellisessä kielessä, jossa ikään kuin tieteen eri yhteisön tieteellisen elämänmuodon nimitystä, niin siinä kontekstissa kieltä käytetään eri tavalla. Olisiko tämä keskustelu filosofiaa Tämä on filosofia. junan ravintolalaulussa? Olisiko tämä keskustelu filosofiaa junan ravintolalaulussa? Tämä on keskustelua mun mielestä uskonnon filosofian kentällä. Oli sitten ravintolalaulussa tai sitten yliopistoissa. Keskustellaan siitä, mitä uskonnon kieli on, se on nyt kysymys. Mutta ei näitä sitä, että onko se uskonnollista se puhe. Ei tämä ole uskonnollista. Mä ajattelin, että tämä, mitä on keskustelua, ei ole uskonnollista. Joo. Mutta se uskonnollisen puheen tunnistaa siitä paikasta, missä se tehdään, tai se suoritetaan. Tai sitten intentiosta, no paikasta intentiosta. Mutta sillä ei ole olemuksellista piirrettä, mistä sen tunnistaa uskonnolliseksi puheeksi. Niin mä ajattelen, että ei olemuksellista, mikä abstraktia on kaikista erillistä. Niin ei. Ilkalla oli joku kommentti tähän. Joo, tämä on minusta erittäin hyvä kysymys, ja kun en nyt kovin usein käy kirkossa, niin koin aika mielenkiintoisena, että on, ehkä monet teistä katso kuningas Charles III vihkimisseremoniaa. Ja mä olin yllättynyt, miten valtavan uskonnollinen tapahtuma se oli. Siellä oli siis paitsi se, että se Canterburyn arkkipiispa suoritti tämän vihkimiseen, ja siihen liittyi monia näitä seremonioita, jossa oli pyhää öljyä, jolla Charles voideltiin tehtäväänsä, ja se ajateltiin, että se tulee Jumalalta tämä voima sitten häneen, niin jotenkin hämmästyin, että miten paljon siellä oli semmoista uskonnollisesti latautunutta. Jopa ehtoollinen. No ehtoollinen, mutta se on taas niin kuin aika tavallista, mutta että siellä oli kauhean latautuneita puheita, mutta siinä oli kuitenkin koko ajan myöskin se, että Charles vihittiin palvelemaan omaa kansansa kuninkaana, että siihen liittyy tämä maallisen vallankäytön ja tehtävän antaminen hänelle, mutta se oli puettu niin valtavan suureen uskonnolliseen pakettiin se niin kuin erilaisten virsien ja hymnien ja rukousten peittoon se koko tapahtuma. En tiedä, kokiko kukaan muu sitä niin kuin yllättävänä. Mutta siinä ehkä tuli esiin just se, että mikä osa Canterburyn arkkipiispan puheesta oli uskonnollista seremoniaa ja mikä oli niin kuin, ikään kuin maallista kuninkaan vihkimistä tehtävänsä. Varmasti myös hierarkista, koska minulle tulee mieleen kiinalaisessa sivilisaatiossa, niin taivaalle sai uhrata ainoastaan keisarit ja muut sai sitten palvella keisaria, eli hierarkia muodostui tässä suhteessa. Tässä suhteessa sitten niin kuin, uusi kuningas tavallaan sitten nostettiin se, joka kansan puolesta sitten saa ainoana kansan edustajana sitten oikeasti rukoilla Jumalaa. Siellä henkilökohtainen se jumalaisuuden, vaan se on kohdistuu se suhde siihen kuninkaaseen ja kuninkaalla on sitten suhde Jumalaan. No niin, kiitoksia näistä kysymyksistä ja vallankin näistä kysymyssarjasta. Se oli mielenkiintoinen. Meillä on täällä Tieteiden talossa semmoinen käytäntö, joka liikkuu tähän aikaan ja välttämättömyyteen, niin meidän on välttämätöntä poistua kello 19.45 nykysääntöjen mukaan. Ja
Aplodit kaikille keskustelijoille. Tässä ehdimme aika hyvin keskustelemaan sekä 3 esitelmän sisällöistä että sitten Simo Knuuttilan käsityksistä ja hieman persoonallisuudestakin. Siinä oli ne pääteemat ja 3. pääteema olisi ehkä voinut olla, jos aika olisi ollut, niin mitenkä tätä Simon perintöä nyt sitten pidetään yllä ja kehitetään toivottavasti. Niin siinähän nyt tietysti yksi luonnollinen tie on pitää näitä huippuyksiköitä tai tutkimusyksiköitä hengissä ja sitten saada niin kuin ihmisille töitä siellä aikaiseksi. Ja se on sitten vakava käytännön ongelma. Nyt ollaan pysytty vielä teorian puolella. Mutta tosiaankin niin nyt on tasan kello ja vielä kerran kiitoksia.